siellä offline-tila. Tämä video ei ole käytettävissä. Kyllä. It's starting. It's alive. It's alive. Me ollaan 2030 NYT nyt. Se siinä menee jonkin aikaa, niin sit se menee vielä kunnolla eteenpäin. Painat vaan sitä lussaa, niin ei mennä tuossa kuitenkaan taaksepäin. Joo, me tällä hetkellä varmaan eletään vähän eri timelineille ja taitaa olla tällä hetkellä vaan stillikuva siellä streamin puolella. Joo, tehdään vaikka näin. Kyllä, kyllä. Siellä nyt tapellaan vähän all over the maps. Tyroksi on, ne kuolee siellä ja sitä ennen juhumeli on Ornilla. Totta, Fioro on tehnyt sieltä reikäjuustoa ja tekee myös poppista kanssa, että nyt tämä Fioro pääsee oikeuksissaan tuolla sidelanella ja sitten hän rohkeata kääntöä tänne Victoriin tripostella päästään. Toi Gravity Fields tuni estää ja oho, Aalto Gamers on kuollut. Mitäs vielä? Manga Mansuuri koputtelee inhibitoriturretta ja inhibitoria tällä hetkellä. Tää on intensiivistä gameplaytä kyllä tällä hetkellä. Ainakin inhibitor otetaan kokonaisuudesta ja nyt objectual bondit pärähtää kanssa tulille. Red Sidein bottom inhibitori on gone. Oh, gone yes. Oho. No niin, nyt saada pikakelaus tapahtumista. Tää on let's go! No niin, nyt ollaan samoissa. Kyllä. Kaunista. Pieni teknisen tauon jälkeen olemme taas synkronoidussa striimilähetyksessä. Joo. Inhibitor on tosiaan naputeltu alas ja 8 tonnin johto löytyy tuolla Manga Monsoonilta. Ei nää niinku tappojen valossa tää niinku ero on mikään merkittävä, mutta kyllä toi makro ja sitten että miten siellä alalankaan counteri junglattu toisinaan. Aika samassa farmeissa kaari ja toi level 420 beatlet tällä hetkellä on, mutta kaari on kyllä toisiaan tehnyt aika flasheja pelejä siellä. No siinä vähän flipattiin puoleen ja toisiin, muun muassa toi kolmas Infernal Drake. Ja sit muutama 1x2 fightiakin oli ehkä tossa vielä. Silleen, että ei nähty, mutta Mut nyt ollaan taas linjoilla ja pystyykö Victor mätsäämään tätä Fioraa mitenkään? Viime kerralla näytti aika pahalta, että löytyy Zoniesi kohta taas ylhäältä Nemosilta, että jos sillä mitään voidaan estää. Fiora vaan haluu imeä tätä painetta, että tiimi pääsee aloittamaan tätä baronia täältä ja siinä onnistuu kyllä aika hyvin. Joo. Saadaan aika hyvät stunit sinne Fioraan, mutta kyllä taistelee vielä loppuunsa saakka. Melkein pääsee tiputtaa ton poppyn tuolta Tobailla. Löytyy toi ultimaattinen, että pystyy mahdollisesti koittaa yrittää tätä stiiliä, mutta sen verran aikaisessa menee. Kairi ja kumppanit katsovat ihan huolella sen, että stiiliä ei tapahdu. Näin, no joo, siinä oli kyllä Fioralla hetken aikaa semmonen, että imagine kun pääsisin liikkuun moment. Sieltä tuli kaikki mahdollinen CC vaihdettiin päälle. Tällä hetkellä pieni etu on tuolla Dragonia ajatellen Aalto Gamersilla, mutta 10 sekunnin päästä toi Fiorakin pääsee ylös ja löytyy TP ylhäältä, mutta tähän Dragoniin ei kyllä kerätä, mutta samaan aikaan Baron puffeilla tehdään aikamoista puskua täällä midissä. Näin, no joo, tää on eletty ennenkin. Siinä on toi bounty on ihan worth, mutta onko se sitten tän midi-inhibitorin arvoinen loppujen lopuksi? Et annetaan aika hyvin niin kun nyt puskua ja tilaa kyllä tänne Manga Monsoonille, kun Fiora on jo löytynyt sinne käytännössä melkein turretille saakka, niin vaikeeta tulee olemaan. Siellä annetaan Fioran työstä tätä hullbreakeria ja sillä välillä viedään poppiin jumlet.
Joo, siellä oli kommenttia Afeliuksen tuosta kollektorista. No, se on krippi-itemi. Krippiä sieltä vielä lisääkin on buildaantumassa. Se on Etsraal 1v1 itemi. Toi Inhibitor Turettikin on saanut tuolla toppipuolella ja on vähän vaikea kyllä nyt puskea näitä minioneita ja olla painamatta menonappulaa, kun Demosi sieltä selviää toistaiseksi, mutta hyvät sieltit sieltä pelastaa Demosin toistaiseksi. Ei riitä tää kollektori nyt kuitenkaan tappamaan, Ghosti antaa oman henkensä, mutta jatkuuko tää pusku vieläkin? Joo, Vesa on pistänyt yhden Nexus Turretin maihin. Oho, hyvä Orni ulti ja sen jälkeen. Mutta mikä? Scatter the Viikki heittää siellä kolme kaveria stuneihin ja päästään hengissä vielä pois siellä. Siinä saa kyllä pomppia aika hyvän pomppilinnan aikaiseksi, mutta... Ai, mitä? Ei ihan endata vielä kuitenkaan nyt tästä ainakaan, että... Kolme inhiä alhaalla, yksi Nexus Turretti hengissä vielä. Still alive. Jep. Siellä on ensimmäiset Ornitemitkin saatu Riftille jo. Tänne Victorille. Tullut nämä Eye of Luden. Jep, siitä se skaalaus sitten alkaa. Sieltä löytyy tällä hetkellä muuten ESL:lläkin tää Crown of the Shattered Queen, että kestää vähän paremmin sen burstin potentiaalin, mikä sieltä löytyy tältä joukkueelta, että jos se sieldi vaan löytyy, niin kyllä Syndralla tulee vaikea saada ne damaget sisään riittävästi. Näin on joo, tää on kyllä hankala paikka tässä altakeimersille kyllä. Tässä parin minuutin päästä tulee lähestulkoon päällekkäin nämä molemmat objektiivit ylös, että ei olla vielä Soulista toistaiseksi tappelemassa. Poppy löytyy sieltä Leesirin toimesta, mutta nyt tulee kyllä Esraalla auttamaan ja... Mä löysikään kenet! Niin nimenomaan. Että Toba ei ollut siellä sitten auttamassa taustalla, niin löytyy se damake helposti tähän Leesiriin. On aika squishy niinku tuota puiltikin Leesirille, että löytyy Ionian bootsit, että... Ja damakee kyllä on ladattu sinne. Yksi chainfesti, että sieltä varmaan... Sieltä tulee kohta se DD ja sit joo, se ei kuolekaan enää. Joo, jos niitä takedowneja tulee, niin sit se ei kyllä tunnukaan niin squishilta. Näin on. Täällä on tuttu järjestely. Tiimigruppaa Midia Fiora puskee botista läpi sillä väliin. Yksi inhibitor sinne on tosiaan noussut pottipuolelta. Neljä kaveria joutuu olla siellä estävässä, että toi eteneminen ei tapahdu tänne inhibitorille saakka. Siellä vaan ihan rehdisti pusketaan veivejä ja odotellaan varmaan Dragonin spawnia sitten jostain taas. Baronille haetaan nää perusobjektiivit ja... Katsotaan pystyykö Aalto näitä flippaamaan tai kontestaamaan kai edes. Siellä on base on aika auki. Tästä no, saataan jännityksellä odottaa, että kuka jää ensimmäisenä kiinni näissä tilanteissa. Niin voi kyllä kääntyä ihan päälailleen nää kaikki heti. Joo. Tällä hetkellä Altgamers luovuttaa vaan ton Dragonin. Koittaa sitten tehdä pelauksia Visionin puolesta tuonne Baronille, ettei molemmat objektivit tässä pienessä aikaikkunassa lähde kävelemään. Kohta Vesa varmaan jatkaa just tätä puskua ja sitten tehdään sitä Baronin ja muun tiimin on sieltä nyt. Toi Victor ulti ja Jonias kuitenkin pelaa aika hyvin aika... Ai no. Läsillä saa hänen viimeiset tämäket sisään ja... Näin Fiora onkin sitten
taas vähän aistelemassa Esrealia vuorosta. Toi on kyllä hankala diila noin ison Fioran kanssa tällä hetkellä. Sieltä löytyy Mavi ja kaikki, niin... Joo, Full Breaker. Tää on sitten aina ainoa homma vielä kanssa, että mitä se tulee tekemään. Että... Sieltä yhtä itemia vajaa Full Buildi Fiora. Kävelee sun bassias kohti What You Do. Tää ei pääse Baron Recallilla toi Fiora karkuun, mut ei tätä poppilla kyllä damakille riitä ja... Sieltä saadaan vielä oikea-aikainen riposte. No riittääkö Tobailla ja Karmalla kuitenkin saa Vesan tosta vielä loppujen lopulta. Vähän kyllä pelotteli, että... Näin on. Tobailla sentään riittää kyllä tätä damakia, että... Joo, sieltä löytyy Serulas Grudkikin tästä... puildista, että pystyy vähän slovailemaan, mutta Fiora sen kun on siitä välittelemättä, kun pääsee dashailemaan, jos saa tota cooldownia vähän tekuntautua. Hyvä skattertön viikki, mikä estää ton Ornik ulti kakkosen, niin Ghost ottaa iso damage ja kuolee sinne Victor ultiin. Yhtä lailla Ornikin on kuollut siellä ja tällä kertaa toi Syndastuni ei osu, mutta Syndaan ei päästä käsiksi. Joo, siellä koko ajan yritetään kyllä löytää näitä pikkejä. Ai ai ai. Ei paljon crownin läpi, ei kyllä tehdä damagea. Ezreali ainakaan. Näin se on todettu, mutta Kairi etsii kyllä isoa flänkkiä tänne midiin ja... Siellä on oikee. Oho. Autogamers kyllä ottaa tästä ihan hyvin tappoja, mutta Tobai kuolee ja sen jälkeen siellä ollaankin helisemässä, että todennäköisesti Vesa tästä tämän poppynkin saa alas. Riittääkö mun mielestä speed? No, riittää. Ainakin toistaiseksi. Ai ai ai. No jos ei oteta poppia, niin otetaan inhibitor, näinkö? Ei vielä saa kuitenkaan. Ne vois ottaa iso damage, kuitenkin saa. Joo, löytyy. Spell immoe. We do a bit of limit testing tässä kohdassa. Inhibitoreilla siellä kyllä vähän testattiin, että kuinka paljon pystytään siellä sitten fighttaa ja ottamaan, mutta midi inhibitori haetaan ja lähdetään sitten. Otetaan irti. Alkaa tää Aveliuskin tehdä aikamoista läissyä, niin tähän tankeempaan kavereen poppyynkin, tai no, Orni sieltä nyt löytyy vielä sen lisäksi. Löytääkö poppy yttänsä vähän liian syvältä, saadaan hyvät damaget Syndran puolelta ja näin. Ajan tästä ja tiputtaa sieltä. Noni. Ruuvit menee perille ja Styroksi onne sieltä kuolee. Tobai koittaa täältä ottaa tappoja. Jubeliin! Mihin vai? Bottilanella siellä sitten Fiora ja Victor ottaa omansa. Pääseekö Jubeli auttaa? Vähän liian myöhäistä. Tämä Jubeli sai kyllä hyvän knokopin tohon vaihtiin. Oli tosi hyvä. Mut tällä hetkellä vähän Fiora showta ja näin Aaltokemmers on ei sattu sieltä. Kukaan ei pysty matchaan tässä kohtaa enää Vesaa ja... Sieltä kyllä Endi haetaa vaan. Joo. Näin Game Mykönen siellä menee Manga Monsoonille ja... Päästään kohta sitten seuraamaan Game 2 drafti. Siinä oli kyllä hyvä vääntö loppuun asti Aaltogameriltä, ettei annettu niinku ilmaiseksi mitään ja... Voitettiin teamfightteja vielä tossa loppupuolellakin ja pelattiin ne ihan hyvin, mutta... Ei muuta kuin game phase on, vaan game kakoseen ja... Ai ai ai. Mun romurauta on nyt kyllä vähän jumissa joka kerta, kun mä lähden tosta pelistä, niin silloin mulla on niinku Discord pätkäseen silleen hetkellisesti. Tuli vaan loppuosan tosta, mutta ei mitään isoa siinä, mutta haittaa. Ei ollut tärkeitä juttuja, ei tarvitse kuunnella sellaisia. Näinpä.
Joo, meidän opsi kerkeskin napata, mut olen juuri kaivamassa gamecodea itselleni. Nyt AutoGamers pääsee vuorostaan valitsemaan tämän puolen ja näyttää siltä, että siellä ollaan Blue Sidelle lähdetty miehittää tätä ottelua. Oh no. Mitäs me muuten nähdään niin kuin tälleen first pickinä mahdollisesti tuolta Aalto Gamersin puolta sitten, niin kuin, että missä on se suurin prioriteetti? Onko musta se... tuntuu, että siellä jätetään se Nami aukeen, se Nami first pickataan sieltä, jos Mangamansoneista mennään. Joo, se voi olla tosiaan, että Mustyroksianne on ollut tosi komfi näiden semmoisien championeiden kanssa, että milloin on päässyt niin kuin kunnolla pelailemaan, että se on ollut sitten just tätä Ashe ja Nami. Joo. Tää on mun mielestä se, tai sitten koitetaan priorisoida Nemo sille joku midlane pikki tähän. Mm. Onhan tässä näitä vaihtoehtoja tietty, mitä nyt voi ottaa, että siellä on Tobailla on varmasti kanssa, niin kuin tää Etral on ollut käsittelyssä jo aika paljoltikin, ja Nemo sille löytyy tosiaan, midissä löytyy pikkejä, ja sitten jos Styroxionille jää supportti joku Ashe, Nami, Aoki, niin kyllä sieltä semmoisia lähdetään varmaan kattelemaan näitä Blue Side First Pickejä. Mm. Ai, siellä on OBS tehnyt lupauksia internet-yhteydestä. Jep, katsotaan vaan. No näitä sattuu aina toisinaan. Kunhan kaikki katsojat ei siinä sitten katoa, niin kaikki on kuitenkin pelastettavissa. Näin on. Ai. Siitä puheen ollen tuossa viikonloppuna. Katsotaan nyt ihan loppuunsa saakka, että mikä se pelipäivä on. Alustavasti se piti olla sunnuntaita, mutta me ollaan itsekin tajuttu tosiaan, että se on äitien päivä, niin pitää katsoa, että saadaanko me mahdolliset finaalijoukkueet sitten pelaamaan tänä päivänä vai pelaillaanko sittenkin lauantaina. Mutta sitä ennen pitäisi kuitenkin pelata muutama semifinaali, kaksi semifinaaliottelua ja katsoa, että ketä ne kaksi parasta täällä nyt lähteekään tavoittelemaan sitä liigaherrotta täällä ALL:ssä. Niin silloin meillä olisi vietettynä tuolta meidän kerhohuoneelta striimi, mihin sitten koitetaan laittaa watchpartia sitten kanssa, että siellä tilat pitäisi riittää niin kuin päästään muutama katsojakin sinne hollille ja samalla pystyy katsoa, että mitä siellä analysoidaan kautta kastaillaan viereisessä huoneessa. Pitää käydä tekniikka säätämässä tässä viikolla vielä, kun kuntoot. Joo, saadaanko sinne sitten tämmöinen IRL Analyst Desk? joo, kyllä se on. Tulee niin hyvää tämmöistä vappuanalyysiä sitten siellä. Mutta ei, kyllä se vappu taitaa kuitenkin nyt loppua ainakin hetkellisesti. Kyllä niitä komeita ALL-gamereita siellä Analyst Deskillä aina kattelee. Kuitenkin, että... Mm-hmm. Joo, ei ole tällä kaudella niin paljon näytetty niin kuin välttämättä näitä naamojamme, vaikka meillä sekin mahdollisuus löytyy. En tiedä, mulla ei varmaan kyllä, mulla menisi niin kuin tämä tietokone jumi tällä hetkellä. Mun pitäisi varmaan päivittää mun rautani. No niin, nyt se tulee noita spekkilinkkejä kuitenkin. Aalto Gunners. Onko tämä joku tämmöinen ennustava tiiminimi, että se on menoa nyt, kun Game 1 on hävitty ja sama vastustaja Best of 3 seriassissa. Ken tietää, ehkä itse aaltolaiset, mutta... Joo, täällä on
Käyty vähän keskustella chatissa näistä bänneistä. Saa nähdä, että... Sieltä vielä aallon puolelta rediä ootellen, niin päästään itse asiaan. Siellä heitäkin kommenttia. Juurikin tästä nimestä. Ja näin päästään draftin pariin. Kuinka ollakaan, Zoe lähti pois. Ei ihmeitä sieltä suunnalta, joo. Joo, se on aika räjäyttävä tsemppi, että jos niitä pupleja pääsee osumaan, niin tai tekee aika tuhottomasti damakea, että big potentiaalia löytyy. Ja näin, Astroxionne ei pääse tälläkään kertaa pelaamaan Assea sen yhden näytöksen jälkeen, että silloin Reiska sai niinku tota semmoista ilmatukea sieltä vaan vastustajan puolelta, mikä sitten vähän niinku sinetöi aina kohtaloon, kun 3 sekunnissa tunnit oli naamassa. Näin on, näin on. Kyllä sieltä lähdetään näitä niinku komfortteja vaan lähdetään bännäilemään, ja nyt tulee ne 3 mid-lane bändiä sieltä autogamereilta. Joo, ei anneta tuota Victoriakaan ottaa tuolta. Joo, ei anneta Syndra eikä Victoria. Musta tuntuu, että siinä on Ahri first pick kulva ja nyt Manga Monsu, niin sitä varmaan miettii, että onko se sitten Ahri vai Nami. Joo, no. Äsken aaltolaiset pääs pelailemaan tota... Nyt se Ahri on mennyt sieltä läpi ja kyllä se Nemosille vaan maistuu, että se on ehkä vähän semmoinen enemmän setuppaavampi midlaneri nyt sitten. Näin on joo, Ahri on kyllä vahva. Ahri on kyllä vahva pikki ja on kyllä ilkeä oikeissa käsissä kyllä. MF Hoveri kuitenkin kääntyy sieltä MMn puolelta Jiniin, ja mitäs tähän sitten laitetaan kylkiäiseksi, että mennäänkö koko bottilainen ottaa kerralla, ja näin se tehdään, että todennäköisesti tuo Karma asetetaan tuonne support rooliin, mutta flexivaraakin löytyy vielä. Ai, ai. Joo, täällä chatin puolella puhutaan Game 3:sta, kun Aalto Gamersillä on vahva tunne tästä draftista, ja Tobaille kyllä toi vauhdikas Esra laitetaan uudemman kerran sinne, että teki aika kovaa yritystä kantaa tuota Aallon sakkia Early Gamein läpi, mutta sitten tuli vähän liian vahva viora sieltä indie late game. Näin ei ole, siellä saatiin vähän tota... skeilailla Renata. Joo. Sieltä saa vähän disengagea ja no, se on sitten omiaan vielä kanssa toi ultikin, että se yltää aika pitkälle, että sille päästään interruptaan mahdollisesti toi Jininkin ulti, mutta ja sinisen tiedostaa, niin ei sieltä varmaan kaikkia kuulia ammuta kuitenkaan. Ja näin on, ja toi Renata kyllä pilaa vähän tämmösen niinku all-in-hahmojen tuon täyden potentiaalin välillä, että kun se saa sitten pidettyä hengissä niitä vähän kauemmin kuin yleensä näitä hahmoja. Teksi on kyllä yllättävän hyvä sitten kuitenkin siihen, että se on sellainen unstoppable siinä omassa ultissaan, että pääsee kyllä niinku aika hyvinkin tulemaan sieltä niinku vielä sinne joukon
luo Renatan kuusta huolimatta. Ja sieltä nyt lähdetään sit pännään näitä Vesan toplanereita taas, mutta musta tuntuu, että tällä kertaa pännätään myös joku toinenkin hahmo sieltä. Joo. Saa nähdä, että mikä se sitten on. Jubeli on muistaakseni pelannut tätä karmaa topissa tuolla jossain aikaisemmin, mutta en ehkä näe, että Vesaa vastaan sillä ihan ihmeet pystyy saamaan aikaiseksi. Meillä annetaan täällä seuraavasta seasonista jo toimintaideoita, että vedetäänkin ARAM-turnausta sitten, että miksei. Välillä pitää olla vähän toisenlaistakin ohjelmaa. Katsotaan sitten, että milloin me se in-houset käännetään semmoiseenkin formaattiin mahdollisesti. Sieltä otetaan taas todennäköisesti, kun se nyt on sitten Kairin Lesinger. Joo. Riven bänni on kyllä mielenkiintoinen. En tiedä, onko siellä sitten Joo, en tiedä, onko Jubelilla. Vesa on kyllä pelannut nämä Riveniä aika paljonkin itse asiassa Soul Quest. Ei kun niin, joo. Niin, mä nyt katsoin väärinpäin joukkueita. Mä mietin vähän sitä sun karmakommenttias, mutta joo. Tai kun sä puhuit siitä Jubelin karmasta, mutta... Joo, niin. Joo, se oli jo siinä vaiheessa. No niin. Ja ottaa easy. Joo. Okei. Kummin päin nää menee? Sehän voi olla tää toppi syvänä. Impikin sitä pelaili tossa viime seasonilla jonkin verran. Ja... sillä on kyllä aika mielenkiintoisiakin puilivaihtoehtoja. Että sieltä voi tulla jotain tankki syvänaa tai sit sieltä tulee sitä AP-versioa. Veikkaan, että Kairi kyllä koittaa pääse. Hinnalla millä hyvänsä niin kuin sitten vähän häiritsemään tuota Syvanan jälkeen jungleamista, että jos se on Syvana. Todennäköisesti on, että kyllähän toi Wukongkin nyt nykyään pärjää ja junglessa on itse asiassa aika hyväkin siellä, mutta Joo, se, että se pääsee paikkojen yli, niin se nopeuttaa sitä kyllä etenemistä aika hyvin. Näin joo. Taisi tulla vähän Monster Damagekin lisää, koska se on ollut sitten E-ability, että... Joo. Sekin auttaa siinä. Mutta joo, tää Syvanan jungle on kanssa ollut kyllä nyt aika vahva ja... Näin päin pois. Taisivat palata itse asiassa meitäkin vastaan tuota Syvanan junglea ja tuolla Altagamerit. Aivan. Jää nähtäväksi. Jos se nyt pääsee farmaamaan, niin sit se voi olla kyllä aika isokin uhka, mutta... Kairin Leesin oli äskeisessä pelissä kyllä aika tulineet. Meillä on muuten tuolla Twitch-chatin puolella niin kommentteja siitä, että kun me puhuttiinkin tässä jo aikaisemmin, kun meillä yksi drafti meni pieleen, että siellä oli lökin taidot draftaamisen puolesta ja sit se on nimitetty tehdä lökit, niin juuri tää draftimoka, niin sitten kun kyllä nämä Lökin Excel-taidot on aika siellä ollaan aina hätää kärsimässä joka kerta, kun ollaan tekemässä näitä tierlistoja. Hän ei musta tuntuu, että oman tiimiläisen mental breakdown näistä Excel-taidoista kertoo aika paljon. Voisin tässä vaiheessa muuten mainostaa teitä
tuolla yleisön puolella onkin laittanut tänne pinnattuihin viesteihin, niin mennään tuon meidän oman finaaliviikon lopun, mikä on tällä viikolla, niin sen jälkeen on myös tulossa opiskelijoiden SM-kisat juurikin Aalto Gamersin hostaamana. Tämä on tämmöinen 2 viikon loppua kestävä homma, että 32 joukkueelle on ainakin lupailtu paikkaa niin kuin karsintaa menemään karsimaan sinne jopa finaaliviikon lopulle, minne 4 joukkuetta loppujen lopulta etenee. Siellä pelataan double elimillä tämä turnausmuoto ja sinne on vielä 4.5. olisiko ollut, niin aikaa ilmoittautua, jos kaikki joukkuepaikat ei ole mennyt, niin sinne vaan sankoin joukoon ja laittakaa vaikka tuolla Discordin puolella, että jos haluatte lähteä kokoamaan jotain muuta kuin teidän sitä liigatiimiä, koska siellä kaikilta tiimiläisiltä vaaditaan tämä akateemisuus ja sitten siinä on vielä omat pelaajalisenssihommat, että mitkä voi joko hoitaa itse tai laittaa Aalto Gamers toimittaa nämä, niin Discordista kuitenkin löytyy aiheeseen liittyen postaus ja Aalto Gamersin sivulla taitaa olla kanssa aika hyvin tietoa. Joo, ja Aalto Gamersin siellä sivuilla oli kyllä ihan hyvät ohjeet ylipäätään sitten tämän lisenssihakemiseen ja näin. Ylipäätään hakemuksen tekemiseen, että niitä kun seuraa, niin pärjää kyllä pitkälle. Jep. Sitten kun meillä on taas pekkidilei, niin meillä on laittu uusi äänestys pystyy ja sieltä sitten MMlle tai AGlle, kehen lähette luottamaan, niin pistäkää kanava pointtina. Tämä oli käsky, ei. No ja niin kuin sanoit, niin tosiaan toi syönä on tosiaan tuolla jungle puolella, että mitä lähetkin oinastelemaan. Aika kova winrate tällä Nemosin ahrilla, 10 pelattua ja 90% winrate. Ei huono. Ei joo. Toi on kyllä toi. No, se oli edellisessä pelissä bänneissä varmaan ihan just siitä syystä sitten, että ei haluttu sitä kattella. Näin niinku blue side first pickinä ylipäätään, mutta ilmeisesti Nemos, ei oo Nemosille uusi hahmo kyllä tää Harri, että siltä varmaan pystyy tekemään aika paljonkin tuhoja. Tällä kertaa muuten Tobaja ottanut tuota first strikein itsellään, että siellä on mahdollisuus tehdä se full pulli tai päästä vähän eteen nopeammin, että jos first strikella saadaan niitä isoja kultia kuitenkin, että toi ulti on aika tehokas, jos se päästään useampaan kaveriin osumaan ja muutenkin se ämppää tätä damakea aika hyvin lisää. Ja tuolta Etrel on kyllä yksi tämmönen first strike. Tämmönen niinku mitä sen sanoisi? Notorious first strike user voisi varmaan sanoa. Aika moni kiistoon sopii Etrelille aika hyvin. Joo, ei voi muuta kuin kleptosta sanoa kyllä tästä. Siinäkin oli kyllä kiistoinen aikanaan. Ai. Toivottavasti jompikumpi tiimi lähtee vähän crew pass 5 level 1. Päästään vähän kattelemaan flippailuja jo ennen minuutti 30. Tällä kertaa ei Telia tuu sotkemaan meidän hommia. Right? Am I right? Ja, legit 1% chance, että tulee Telia diftaas tähän kakkospeliin. Näin. Kyllä. Joo.
No niin, sit katsotaan, kukas viekään täällä skin-pelin. Siellä ollaan kyllä luotettu Aaltokemmerissä valtaosakseen kyllä näihin. Ilman skineillä parempi suoritus. Joo, ei sieltä ajan tästä ajalta löytyy pelkästään skinitön hahmo. Että... Mangum on suunnilleen tämä peli sieltä menossa. Tässä on muuten tässä ikkunassa niin tullut taas muutos niin kuin viimeisen patchin myötä, että tätä pystyy painamaan parikin kertaa, niin näkee noita eri variaatiot. Mut joo. Kuulemma Ashin mentteihin liittyen sitten, että mitkä onkaan sieltä tulossa. Tämä yrittää niitä valmistella, mutta sanonpa vaan, että tällä hetkellä toi ei näytä kyllä hyvältä. Ja se ei tunnu hyvältä klikkailla niitä enää. Mm. Loading screens. Joo, ei ole niin helppo laittaa pois sitten, jos niitä haluaa katsella. Hei, puoli minuuttia edetty, 35. Eiköhän me olla Potterilla samoilla paikkeilla. Katsotaan vielä kerran tällainen timeline. No. Joo. Taas kättärätään All Over the Rift, että jungle entraceit kiinni. Sinne jätetään jubeli ihan yksin topsidelle, kattoon tää invade potentiaali pois, mutta... Ei vaikuttanut lopputulemaan. Sieltä taas hyvän redsidelta aloittaa, niin... Mikä pitteli sinne vaan ihan suosiolla suoraan. Mm. Tällä kertaa ei sitten exhaustaja löydy, että... Botlanelta. Joo, ei löydy sieltä nimenomaan. Eikä nyt ylipäätänsä muutakaan riftiä, mutta... Se voi olla, että Vesa kyllä tekee aikamoista damagea, että jos pääsee pelaamaan tätä peliä tuolla topsidelle. Näin on. Musta tuntuu, että tää peli pelataan kyllä vähän ehkä eri temmolla kuin äsken, kun äsken oli... Oli poppi vasta leesin, eli huomattavasti tämmöset niinku early gameaavat junglerit molemmin puolin, nyt on sitten leesi vastaan Syvana, ja tää Syvana ei kyllä paljon tee tässä ihan alkupuolella peliä. Mm. Pyrkii vähän niinku skeilaamaan tässä enemmänkin. Että musta tuntuu, että leesi pystyy huomattavasti enemmän vaikuttaa mappiin tässä nyt, varsinkin näillä alkuleveleillä. Mm. Joo, nyt joutuu muuten reanimated läsäilemään karkuun tuolta pottipuolelta, kun menee ottamaan vähän turret-shottia. Midissä otetaan taas tätä samannäköistä kamppailua äskeisessäkin oli, että... Molemmat treidailee tosi ahkeraa. Sittenhänkin se aggressiivinen liike ja käydään hakemassa Flash Charmilla sieltä ignite pohjaa ja... Midissä vähän diffailtu. Siellä on limitestattu. Oho, taitaa... Riittääkö? Ei riittänyt kuitenkaan tää ignite purnaamaan läpi tästä Wukongista. Ei riittänyt, joo. Midissä sitten kuitenkin Leesin kävi hakemassa tuota yhden tapon itselleen ja... Veksi siitä vielä assistikin sai itselleen. Näitä. Kairi hoitaa kuntoon tän. Red Sidein midlane stateit ja hankki sieltä vielä assistit ja tapot, niin... Ottaa aika isoa damakea, mut ei riitä kuitenkaan tuhoamaan tätä karmaa sieltä. Oho, nyt on level 425 Ei kuitenkaan riitä damakea. Aivan finissaa tätä Kairin leesin ja sieltä löytyy kuitenkin läsikarata tuolta vielä tornialta. Siitä löytyy kyllä hyvän aikaa Aarilla. Nyt etsitään kulmaa. Charmi missataan ja Kairi on tulossa paikalle, mutta Syvänä on tässä coveraamassa, että löytääkö? Ei löydä kuitenkaan tää. Aivan! Riittääkö korruptio? Kääntö! Charmin myötä! Ai. On tiukka. On se tiukka. On. Midissä. Herran jumala. Actionia ja... Junglerit on ollut paljon ajan kanssa mukana. Jep. Yllättävän paljon taisi vanhankin päässyt tähän peliin. Mutta...
Siinä niinku Lazy niin selviää 50 HP:llä ja se Turret Divesta just liittyy takaisin tilanteeseen silleen, että selviää 10 HP:llä vielä sieltäkin ollaan. Ihmettelen, ettei kyllä kuollu. On se hieno champion välillä kyllä. Yep, dashi dashi dash. Dashi dashi dash, joo, ja hyvänä sai sieltä yhden kämpi vielä Resiniltä puhkittuakin tosta. Noo. Aikansa kuluks. Ei aivan ota kuitenkaan tätä mantrakuun jälkimmäistä osaa, mistä Styroxi onne ois voinut saattaa kuolla muuten. Pientä farm leadia ottanut tää Ghostin ja Reanimatorin liinki täällä bottipuolella, mutta nyt on muuten divea tuossa. Ei löydy vielä veksitellä vielä kuutta, mutta eka käydään hakemaan se syvänä pois tuolta krukikämpiltä ja sitten koetaan karmaa tiputella. Styroxi on ne hyvä dash väistö sieltä alkuunsa. Nyt löytyy tää tuplavee, mutta yksi tappu saadaan takaisin. Nyt todella loville esin muuten siellä. Ja näin. Tobai, tuplakillit taas kerran. Hyvin alkaa tääkin peli. Hyvä väistö sieltä. Ghosti tulee turrettamaan kättä. Saako syvänä itselleen? Ei niin. Mut mitäs Nemosi on tulossa? Löytyy ulti. Ghosti kuolee tästä ainakin. Yksi dashi löytyy lisää. Se on mun turretti. Ai että mikä tunteiden vuoristorata kyllä tää botlane tilanne tällä. Ai ai ai. Sillä välin top lane Islanders on ottanut vähän yhteen ja katsoi ja tappanut juupeli sieltä, mutta joo. Ai ai, tää oli kyllä mielenkiintoinen tää botlane. Oli kyllä. Mutta Aalto Gamers otti sieltä taas kyllä aika hyvät tapot just tämmöisille kärryille, että Ahre sieltä nappas kaksi itselleen ja Esreal myös, niin tietää hyvää näillä joukkueilla. Aika tasoissa koldit tällä aikalla. Täällä. Laaverake botlane game, kun siellä on 4v4 5 minuutin kohdalla. Nyt kyllä tää Akali pääsee vähän tekemään temppuja tälle Wukongille. Ai ai, siinä saadaan aika hyviä tyttöjä veivikin tonne. Sieltä täytyy Sivana nyt tulla brekkaan tää varmaan todella. Siellä on kaksi levua liidiä tähän juupeliin nähden. Ja Akalilla alkaa kohta olla toi Perfect Execution ylhäällä, niin, jonka jälkeen Wukong on hätää kärsimässä. Toivois, että sais ton level 6 kuitenkin expat tuolta itselleen kalasteltua, mutta vaikeeta se on tällä hetkellä. Ei oo helppoa. Siellä käydään vähän hakemassa river plantteja, että pystytään olemaan edes tälle expo-rankelta ja topis. Ja mitäs? Painaako Akali menonappulan, kun ensimmäinen ulti on jo käytetty sieltä. Wukong ei saanut sitä level 6 ja mihin vaan mid lane. No siellä saadaan veksi kuitenkin vaihdettua takaisin, mutta Syvänäällä ei löydy tähän Lesiniin enää damakea, vaikka puolella HP:llä siellä Lesin on. Syvänä tästä ei nosu, niin voi olla kansa eteenpäin. What? Se muuten räjähti. Airi otti vaan niinku ihan tän rehdin vastaan. Nyt botissa kyllä. Tyroksi on, ne on todella low. Saatetihin tällä hetkellä on kuollut ja ei saada sitä takedownia, että millä pääsee resurrectaa itsensä. Mitäs Nemos on eksymässä bottittiin? Syvänä saa tästä itselleen Dragonin, jossa ei aivan osu toi charmi sieltä sitten, mutta tappo on kuitenkin karmasta otettu. Oi oi oi, se miten on käytetty jo muuten. No, Dragoni saadaan, se on plussa, mutta siitä kyllä annetaan pari tappoa. Ei ole tässä heikata. Ei ollut ehkä tämmönen miinus plus nolla tilanne kuitenkaan sitten loppupeleissä, kun kolme tappoa siellä annetaan Mangomonsuunille. Siinä on se ensimmäinen Dragoni on aika tärkeä ton Syvänän statsien kannalta. Joo. Siinä kyllä aika hyvin pystyttiin kääntämään toi tilanne loppujen lopuksi. Karma saatiin tosi nopea sieltä alas, mutta sen jälkeen kun olisi pitänyt vielä damagekin tehdä tuohon Dragoniin, niin Dragoni oli antanut vähän
vähän siinä jo osumaa tälle Altgamersin joukkueelle. Oh. Ei. Aivan, saada sieltä. Tää top lane ei oo kyllä kiva paikka Wukongille. Siinä aina välillä kamera heittää 8 sekunniksi ja se näyttää aina niin pahalta. Joo. Vielä. Siellä vähän, hyvä. Siellä tarvittais vähän jungle presenceä, mutta tosiaan tää Syvanae nyt haluu lähinnä skeilata tässä kohtaa peliä vielä ja ei oikein pysty näitä kenkkiä ihan helposti tai Akali on niin liukas, että sitä on tosi hankala kenkätä. Joutunut vähän yksin diilaan toi Wukongin tuolla topissa, ei se. Joo. Ei oo rehtiä. Nemosi tekee täällä vähän liikkeitä ja koittaa oikein okay, varmaan roomia, mutta löytyy visioni kuitenkin tuolta oman jungelan puolelta, niin lähdetään takaisin vielä farmailemaan. Outsista. Siellä Wukong ottaa iso damakea ja nyt siellä on Hexdrinkerkin jo popannu ja Akalilta löytyy vielä toi ultikin käytettävissä, että vähän tää Akallekin joutuu respektaan tota Wukongin ultii tossa myös, mutta nyt toi itseasiassa Viitle löytänyt paikalle. Joo. Ja hyvää CCT ja damakea sieltä Wukong saa, mutta osuuko se Fireball vai mikä onkaan? No heitetäänkin Flashiin vielä sieltä ja varmistetaan. Meanwhile botlane Renataan sieltä tiputettu ja Leesin löytää tiensä tonne Tobain niskaan ja tästä saadaan vielä first turrettikin sitten tämän heranin myötä. Saa Wukong vähän tilaa hengittää, mutta botissa ei anneta. Siellä on Leesin löytänyt tiensä nyt tappumaan sitten nyt näin. Nyt Ahri ja sitten menee täällä midis sisään ja saadaan tuolla shieldillä vähän se meni sit vaihtoon, että se yksi turretsotti taisi olla vähän liikaa, mitä Ahri meni tuossa hakemaan itselleen. Aika hyvä yky siellä oli kyllä. Joo, yksi yhteenhän se meni niin. Tasasta vääntöä siellä midissä kyllä nyt oli ja molemmat pelastivat aika hyvin. Siinä käytettiin no Vexi Ignite lukuottamatta käytettiin kaikki oikeastaan mitä löytyi molemmilta. Maeri on siellä varratussa puskassa ja etsii sieltä taas kyllä tosi nälkäisesti näitä paikkoja känkkäillä. Saako jubelifarmat oman torninsa alla? Elapar kertoo, että ei, mutta sieltä alkaa taas Akalilla pikkuhiljaa tuletta jo ulti ylös. Ja Wukong on vastikään, ettei te pettänyt tuonne Lanelle taas takaisin, että ei oo helppoa. Siellä ei oo Wukongilla vielä. No nyt se tietty tulee jo tässä kohta ylös, mutta nyt on Syvana. Sieltä löytyy kuitenkin ulti. Ilman flashii kuitenkin täällä. Joo, saadaan vähän lisää resistejä sitten tuosta Dragonformista, mutta hyvä Leesin Insect-pelaus sieltä. Riittääkö damage nyt tämän Syvanan tiputtamiseen? Joo. Tupla vielä koitetaan tähän kääntö. Vesa meni siellä vähän haastaa karmaa, kun tuon enätä ulti sinne loppujen lopulta osuu, mutta ei siinä sen kummempia nyt ajan testaa ja on siellä etulinjassa. Damaget ei aivan riitä, Wukong Ahri tipahtaa ja nyt on hyvä Jini ulti sulkemassa nämä pelaajat täällä paikoilla ja Tobain on ainoa hengissä oleva. Nyt loppuu tila. Saadaan vielä juklettua toi torniakrokin siten, että sieltä ei yhtään Mangomon suunnilleista tipu. Ai. Siinä oli kyllä erittäin hyvin pelattu Mangomon suunnilta toi tilanne. Ei siinä ei Leesin ikään kuolla, vaikka lähtee siinä sitten daivailemaan ja Core Trigger hiilaa tarpeeksi. Ja meni kaikki oikeastaan just niinku pitikin varmaan. Näin. Dragonikin sieltä otetaan vielä tänne MM-puoleen ja saadaan toinen turretti ja Objective Bondit pikkuhiljaa käyntiin kanssa. Ja täällä on nyt taas nyt on tässä kohtaa peli on kyllä aika iso liidi tonne Mangomonsonin puoleen, että
Vaikka tapot nyt ei sitä välttämättä kertoisi edes. Tätä siellä on saatu konvertattua nämä objektivet tosi hyvin. Ja nähtäväksi saako Aalto sitten näillä bounteilla tota... Päästäänkö täällä sitten... takaisin peliin mukaan. Ei se tarvi kun sen yhden kaksi teamfightia, mikä sen sitten ottaa, että pelataan hyvin, niin... Joo. Tällä hetkellä toi botside on otettu Mangamonsunin haltuun, ja nyt koetaan hakea sitä känkkiä tänne Akaliin, mut... Akalilta löytyy level 11, perfect execution. Pääsee vielä karkuun tällä R2:lla, ja... Mihin Wild Toba ei oo päässy hengestään täällä bottilanella. No, mitäs midissä? Kairi tulee sinne alttaneen. Ai ai. Ei oo aivan riitä. Karmakit tulee sieltä olemaan. Ignited ei polta tästä sieltä läpi. Siinä oli kyllä komea Charmi Minion Waveissa, mikä osoitti, mutta ei aivan riittänyt toi damage tossa. Joo, Syvänä koitti tulla läsi ehellä hakemaan sieltä tappoa itselleen, mutta mitäs nämä karman sielit tässä toimiikaan, niin... Posti pysyy hyvässä helassa. Reiska tällä hetkellä on kyllä vähän pahassa paikassa. Katsotaan, riittääkö damage sinne renataan, että siellä ei löydy ulti tällä hetkellä. Joo, no, takedown pelastaa tän renatan tässä kertaa. No mitä Kaide tekee vastustajan basessa? No käy hakemassa tapon itselle. Mutta antaa myös oman henkensä siitä, kun Toba ei tule haastamaan tästä ini-ultista huolimatta. Täällä lähti Kaide vähän seikkailulle jo. Näytti kyllä aika hyvältä. Joo, sieltä osutaan Charmi, Karmaa saadaan toi ruutti, joudutaan fläsäämään karkuun. Riittääkö damage? Ei riitä, toistaiseksi Toba ei fläsää karkuun. Karma sieltä jahtailee ja... No... Ja katsoi sitä kuolee ja... Joo, näin Ghosti räjähti. Pääsee... Se oli Sword Blaze jälkimmäinen. Pois. Tähän saadaan damakea, mutta... Tää on tää tankki Syvänä buildi, että sieltä on Frostfire ja... Saa nähdä mitä sieltä sit varmaan... Demonic Empress varmaan tulla. Joo... sieltä Vex-ulti menee hiukkasen ohi. Nyt Renata koittaa tehdä ultilla käännön. Leesin vaan kiertää. Kylmän viileästi tämän vähän kauempaa ja... Tällä kertaa ei saatu takedownia pelastaa Renataa. Joo, ei riittänyt damage sieltä, mutta nyt ajan tästä on todella syvällä. Ahri tulee ultilla kääntää tähän, saadaan yksi charge lisää, sit koitetaan hakea tätä leesiä, eikö karmaa itse asiassa tuolta syvemmältä, mut Ghosti on kuollut. Yksi charge vielä löytyy, kaksi aika low helasta, Janking Vesa ja Reanimator. Ei kuitenkaan lähetä sinne Riverin puolelle hakea näitä. Oliko siinä maksimit muuten tuossa Ahri noissa charkeissa, oliko se 6, että mitä se pystyy saamaan kaiken kaikkiaan, että vaikka 5 tappoa saisikin, niin ei tuu niin monta lisää ulti. Nyt pistit kyllä aika paha. Joo, katsotaan. Se varmaan voi lukea tosta... Up to 3 storage. Joo. No kai se on sit vaan, että niitä pystyy olla vaan 3 niinku aina. No en tiedä. Ei niinku enempää oo ikinä samalla tai kerralla kuin 3 ainakaan, että... Hei, nyt se Vesa hakee siellä Oraclella. Kattoo, että... Porukalla ei oo visioneja. Tekeekö Nemosiin sitten hyökkäystä, niin se nähdään. Nyt tulee tää kohtaaminen ja protopeltti sieltä heitetään. No kuitenkin hyvä zoniasi, ettei pääse toi Akali tällä jälkimmäisellä osalla kuitenkaan tekee damagea ihan järjettömästi. No niin, joku laittaa direktikamera, ei se ole pelkästään Ahri.
Joo, siellä oli midissä kunnon mähinät. Joo, itse asiassa siellä onkin pari kaveri kuollut. Hupsitään heijakka. No nyt sitten pidetään veksi muuten paikallaan, kun sieltä osutaan Tarmit ja Everfrostit, niin se on helppoa ja kivaa. Fenata ulti ei tällä kertaa asu sinne mangamonsuunilaisiin. Kairi vähän pelottelee, että tulisiko käymään. No, Vesa tulee. Antaa sieltä oman henkensä sitten ja... Tapon tosta. Renata tuolla Ignite tikeellään vielä nappaa. Aika hyvin kuitenkin hallussa tää AG:n junglasektori täällä nyt tollain toistaiseksi. Oi oi, Karma toi siinä vähän. Sakon ottaa buffia. Joo, Karma sen ansaitsi. Oi, okay. Se kuka sen saa ansaitsi se. Se on. Kairi tulee sinne vielä seinän taakse ja nyt annetaan sitä sieliä tälle Leesinillekin niinku selvittää tää tilanne. Haari tulee sisään, ensimmäinen tappo. Ei vielä, no nyt se. Ei kuitenkaan saada tästä sen enempää, koitetaan lähteä tuolta Red Buffin puolelta pois tuolla ultilla, mutta tällä kertaa törmätään vaan seinään. Mitäs tää menee? Verrattaisi ensimmäiseen dragoniin. Tuleeko kohta ruumiita? Akali tulee uhittelemaan sinne, mutta ei kuitenkaan. Se oli saa... aika neat. Se oli vähän cleanimpi tällä kertaa kuin se ensimmäinen. Joo. Sieltä saa nää vähän bountyä ja Shyvana arvostaa varsinkin, kun tiimi tulee hakemaan niitä dragoneita. Saadaan vähän lisää niitä resistejä ja Shyvana pystyy sitten siten olemaan vähän relevantimpi noissa teamfighteissa. Ja varmaan Force of Natureia tulossa seuraavaksi, kun löytyy Null Magic Mantle ja Winged Moonpetti vai? Joo. Joo, se on varmaan kun sen tyyppinen on tulossa. Nyt on taas puoli Red Sidein tiimiläistä täällä. Pitkällä täällä junglassa. Joo. Nyt kyllä Ghostilla on aika paha paikka ja Tobai tulee Flashilla hakemaan nää viimeiset, vaikka Kairi on enää hengissä, vaan Kairi ottaa kuitenkin nevosin pois ja... No, se on 3-1 sitten, että... Siinä potkastiin Ahria aika kovaa, mutta Joo. Tää taisi olla yksi näistä kääntöfaiteista, mitä Aalto tässä varmaan havittelee vähän, että... Ihan hyvin on tätä Ei oo enää kuin 5K liidi esimerkiksi, vähän vajaa. Mutta kyllä Vesa antaa niinku joka paikassa presenssiä, että ei tätä tornia päästä tosta sen paljon niinku hyökkäilemään sen kimppuun ja... Lesin mekaniikat hallun selkeästi. Kyllä. Löytyy ne pari näppäintä, mitä painaa peräjälkeisesti. Jaha, siellä on vähän aggressiivista pingailua Visionista. Akalin tehdään vähän damakea tolla SL Ultilla. Kairi ei osu sieltä kuitenkaan tällä kertaa tätä. Mikäs tää abilityn nimi on? Oho, toi on leesi niin kuin Sonic Blast. Eikö Sonic Wave? Joo. No, Nemos koittaa tähän damakeveksi. Ulti tällä kertaa missaat. Hyvä charmi sieltä suoraan, kun nyt se takedowni pitäisi saada. Ei kuitenkaan keretä ja näin ahmi kuolla sieltä tilanteessa, kun Renata tupla V löytyi sieltä päällä. No, nyt muuten kosahti toi Jenni neljäs shotti. Ja Renata on poissa. Sieltä tuli Shivana kyllä tosi hyvästä kulmasta tuohon fighttiin mukaan, mutta... Jenni kyllä bombasi siinä aika lujaa. Oho! Kuolee First Strike! First Strike value löydetty. First Strike value löydetty. Kyllä. Sieltä saatiin vähän ämpättyä lisää damagea. Kun
nyt kuitenkin Toba joutuu fläsäämään karkuun, kun sieltä on tulossa sen verran ruhteja Karma ja Jinin painostaessa. Directed comment. Mennään koko ajan. Eipä tässä. Kaikki täällä varmaan farmailee epämääräisesti nyt ja lähdetään vähän liikkumaan tänne Baronin suuntaan. Se tuntuu, että tää Cloud Dragon ei oo ihan niin tärkeä tässä kohtaa peliä, et olemattiin mitään tää ton Baronin halunnut kyllä. Joo, tällä hetkellä. Vähitäänkin viivytellä sitä, jos sä oot Blue Side, jos sä tuota halua sitä. Ja junglen puolella päästään aika hyvin muutenkin tällä Cloud Driftillä etenemään. Sieltä saadaan osuttaa Everfrosti sitten vielä kanssa, laitetaan tonne Akaliin. Nyt tulee Akali sisälle ja näin, siellä on Jubelkin TP-ettämässä paikalle. Saadaan se knock-upit parinkin kaveriin, mutta Jubel kyllä maksaa tästä hengellään, mutta sen jälkeen, mikä seuraa, hyvä Leisin ulti, mutta damaket riittää saamaan pari kaveria alas ja Toba ei ottanut triple kille tästä itselle. Siis Akali vaan kuolee, kun menee ineen ja siitä saadaan sitten tosi hyvä teamfight voitto Aaltogamersille ja kyllä tästä ainakin toppaa varmaan lähdetään hakemaan. Toppaa ja todennäköisesti vielä Dragonikin, kun tällä hetkellä sieltä löytyy vähemmän Riftiltä näitä kavereita. Akalilla on kyllä TP ylhäällä, 10 sekuntia toi Death Timeri vielä. Saa nähdä, lähdetäänkö tähän vielä haastamaan. Ei sieltä oikein tällä hetkellä löydy kunnon visionia. Joo, ei Baroni ei ihan lähdetä haastaa vielä näillä hengissä olevilla jäsenillä, mutta kyllä se ilmaisen reikin sieltä Viitle käy hakemassa. Ja näin, Alchemist pääsee jopa soul pointtiin, että ei varmasti huono, että kyllähän toi ultimate, vai mitäs kaikkea, ei ku. Eikö se anna sitä movement speedia siitä? Mä oon ihan vaan. Käyttämisestä vieläkin. Joo. Joo, kyllä kai. Se on Jinillä muun muassa tosi hyödyllinen. Se kiitä. Ei oo Chileania kuitenkaan kyydittämässä tällä kertaa Riftillä. Oh, yeah. Dili. Tässä on kyllä nyt aika hyvin 14 minuutin kohdalla ollut 7K liidi on nyt 2K näet. Aalto on päässyt tosi hyvin tähän peliin mukaan nyt. Joo. Early leadist luku, tai Mango Monsoon ja Early Leadistä huolimatta, että tällä kertaa Toba ei ottanut sitten vielä vähän enemmän niin kuin haasteisimman buildin, että viime kerralla oli noin plated steel caps. Nyt Syvanaan mennään sisään. Leisin tulee kuitenkin tilanteesta ulos. Syvana on sieltä oman ultimaattisessa käyttänyt ja nyt ehkä käytetään tätä Visionin saamiseksi haltuun tuolla Baron alueella. Ja Syvana yrittää siinä halata Leisiniin mukaan samaa tiimiä. Nyt Jubeli löytää todella hyvän flankin sieltä. Leisin karkaa sitten ton Renata Klaskin ultin myötä. Ei päästä kuitenkaan sitomaan CCC yhtään enempää mangomonsuilaisia. Nyt on hyvä Jini ulti sieltä kaukaa, mutta tästä löytyy aika tankki Syvana tästä etupellosta. Vai löytyykö? Katsotaan todella pitkään sitä viimeistä sottia. Ahri fläsää karkuun. Tällä hetkellä mangomonsu niin koittaa monelta eri puolelta hakea niin kuin tätä fightia. Leisin missään tällä kertaa tuossa Sonic Vamisen. Näin on hakee pääsee sieltä ulos. Vai pääsee? Kunnon engage yritetään kyllä koko aika hakea tähän. Syvanalla on vielä tää human form ja ei oo Ahrilla flashia eikä Johnista. Sitä yritetään siinä koko aika kattella. Vaikka Vexo alhaalla, niin kyllä silti Mango Monsoon on aika voimakas. Joo. Siinä ei sitten muuta tapahtunutkaan muuta kuin, että Vex siitä kuoli ja ei saada sitten otettua oikein Aaltogamereita siitä vastineeksi takaisin. Siellä alkaa Syvanallakin ole kohta level 16. Kairi aika paljon eellä tuolla junglafarmissa, mutta Kairi on kyllä keskittynyt tosi paljon siihen, että ei pääsisi auttaa saman tien näitä laneja ja niin aggressiivista känkkimistä.
Ai ai ai. Nyt on kyllä huomattavasti varmaan helpompaa tässä kohtaa Wukongin pelata, että ei ole Akalilla ihan niin paljon killpressureja ja voi pelata mitään tämmösiä turretin sulatushahmojakaan, niin ei anna sitten ihan koko ajan semmoista jatkuvaa painetta sinne niinku basein puolelle, niin... Joo, siinä ei muuten, ei Pink Wardi näytä tota perimmäistä... Ei näytä ihan tota perimmäistä Wardia tuolta, mitä Red Shadow on laittanut. Baronille! Käytetään tuolla midissä kanssa vähän visionia poistamaan. Akali on kyllä todella lähellä tota level 16, että sen jälkeen voi olla Nemosi tai Tobai, että jos ei tiimin ympärillä pelata, niin voi mahdollisesti käydä helpostikin napsimassa näitä. No joo, ja tuolta löytyy kyllä noita, no muun muassa noita maveja löytyy kyllä tältä Estralilta ja Wukongiltkin. Niin. Vähän Veksi ja Akaliisiin kunnioittaa. Nyt on kyllä syvänä aika kaukana, mutta sieltä saadaan charmi osuutta. Estralilta tulee 2.5 HP, nyt isketään vasta shieldiä. Aika hyvä asema saadaan kyllä tässä niinku Akelle, ja tässä nyt lähetäänkin sitten hakemaan muualta. Tobai joutuu pläsäämään karkuun. Akali löytää tänne, mutta kuka löytää? Oi, löytää kenet? Tobai saadaan siellä midin paikkeella kuitenkin loppujen lopulta alas. Tää dragoni. Akali kävelee siinä. Hei, ollaanko melletty tää dragoni ennenkin? Niinpä. Nemosi kyllä antaa henkensä, mutta se close saadaan. Sen jälkeen Wukongin syvänä täällä tappelemassa. Wukong selviää juuri ja juuri, mutta syvänä kyllä tästä joutuu läsäämään karkuun tänne pitin puolelle. Nyt katsotaan, että lähteekö Kaari ja kumppanit vielä haastamaan tänne. Baroni taidetaan lähteä tässä kattelemaan, joo. Joo, se on. Mut nopeat resettit on kyllä tuolta Aakenkin puolelta tulossa. Lopulta sitten Renato ja Wukong päättävätkin, että täällä koitetaan vaan tradea objektiveja, että syvänä ei todennäköisesti tuu kerkeämään tonne. Aha, Akali on muuten TP-tänyt tonne. Oli muuten lähellä, ettei tilannut just Estralultia tota. Joo. Oh no. Kuitenkin Kaari löytää ne viimeiset damaget sinne. Siinä saadaan hyvin tuota Altogamersia näkeetä, että ne saa tän dragonin tästä, kun Akali vaan jäi. Siinä jäätiin ahrin kaikkeen CCC ja ei siinä sitten pysty mitään tekemään. Afterfight menee kuitenkin Mangamonsuunille paroneineen päivineen. Ja nyt me ollaan taas tällaisessa tilanteessa, missä me lähdetään flippaamaan Elderiä. Jotenkin tuttu paikka. Ainakin kyseiselle casterille. Nää on aina mukavia tilanteita. Nyt on Akali ja Syvan ottamassa toisesta mittaan, mutta tällä kertaa Vesa päättää vaan ultata karkuun. Nyt muuten Nemosi on tosi pitkällä ja... Ai, kyllä se ruutti löytää sen kiviltä. Ei ois Fortshot. Tää on kyllä tota... Se puree aika hyvin. Rapid Fire Cannonillekin saa vielä vähän lisää rannia, mutta Estra ulti tekee aikamoiset. Plus 170G sieltä vaan niinku yhdellä ultilla. Ei huono. Ei oo kyllä joo. Syvänä tulee tänne. Osuu aika hyvän ensin. Nyt on. Kaaret löytyy stoppasi, mutta... Pääseekö pois tästä vielä? Mietin just, että pizzamaailmassa Kairi ei vaan kuollut tohon, mutta... Joo. Nyt pääseekö Juupeli kiinni? Sieltä saadaan Fear heitettyä toistaiseksi ajan tästä, ja tästä tulee ainakin tippumaan, mutta... Mitenkäs se seurataan? Tobaille tätä panneta. Onko Ghosti liian lähellä? Isentä. Kuitenkin... Karma tulee saattamaan tämän kaverin pois. Etitäänkö sitä autoa tonne Styroxionne? Sieltä lähtee Half-OP ja otetaan toinen auto ettäks siihen, niin nyt on varmaan kyllä Syvänäkin tippumassa, ei oo ultia heittää ja Ghostille satelee tappoja tästä. Meikäläisellä on friisannut taas scoreboardia joku 3 kertaa tää peli aikana. Ihme homma.
Tää on kyllä hienoa välillä. Mä mietin just, että kuin tää näyttää, että Ahri on dead. Missä välissä Ahri on dead? Sit mä tajusin, että se on freezon. Ai ai ai. Toi on, nyt päästään vielä tällä baronilla vähän aikaa puskee vielä näitä tota... veivejä ja hakee vähän ehkä... visionia sun muuta, katsotaan sitten. 2 minuutin päästä on toi Elderi. Siihen asti näyttää kuitenkin ainakin menevä, että päästään. Jaa, sieltä. Ai. GA ja sen jälkeen, että Sarmi kuitenkin missaantuu nolla sieltä ajan tästä ja tulee sisään, joka saattoi ollakin sitten vähän väärä suunta. Haetaan aika hyvä slovi sieltä sitten ja näin Kairi pakotetaan fighttaamaan ja Kairilla on vielä siellä GA. Jos saadaan Sarmi osuttua, damake riittää ja Syvana backlineissa. Nyt Ghost on käyttänyt Gale Force ja joutuu läsäämään karkuun. Mutta on yksin tällä hetkellä ristillä. Oi. Tyroksi on näitä loppuun tila, mutta ei lähetä kuitenkaan toottelemaan tuohon korridoriin. Onks tää Aakelle voittokulmaa? Siellä ei se loppu. Keksi vasta niinku 10 sekunnin päästä ja... kyllä tästä inhibitori ainakin haetaan. Joo. Ghost kyllä niinku päräyttää sen yhdenkin auton tuolta, niin saattaa tuntuu aika pahalta. Ei tällä kertaa osu Sarmia, yksi tappo on saatu takaisin. Ei jälkeen pitäisi saada takedowneja, mutta ei. 2 aaltokemerasta ja puolella. Shivana selviää. Shivana selviää 10 HP:lla. Niin, mut Shivana naido. No, joo, ei ollut ventipaikka. Shivana käy hakemassa täältä junglea. Tuohon minuutti tuohon dragoniin. Tää jini kyllä... se sattuu. No on kyllä, että täräyttäviä autoja tekee. Näin on. Tässä kyllä aika hyvin päästään kyllä setuppaan tää Elderi nyt. Siellä on Ahrit ja Wukongit vasta 1.5 minuutin päästä tulossa, että... se on aivan totta. Ellei Sivonna löydä jotain ihan ihmeellistä kulmaa tähän, niin tää on kyllä vaikea toteuttaa. Ei tästä ainakaan tota ihan semmoista rehtiä teamfightia haluta aikaiseksi. Juu. Flashiäkään tältä Sivonalta ei löydy. Tällä hetkellä Ghost ja Kairi on siellä ja nyt ne kritit tulee sitten, no mut Syvana pystyy kyllä aika hyvin taistelemaan vasta. Tää SL ulti ei löydä paikkaansa ja nyt tässä ollaan aika paljon niinku annettu resursseja pois. Piti Ghostikin ottaa ton Dragonin vaan Red Buffin itselleen. Nyt on. Siinä on kaikki aaltolaiset kyllä kerennyt jo paikalle. Joo. Oho, mitäs nyt? Haluaisitko sittenkään tulla tänne leesin, vaan nappaa nää puffit ja koska miten kyllä antaa hiilejä aika hyvin takaisin. Nyt riittääkö damage Kairin tappamiseen, siellä tulee muuten ajan testaa yli tällä veksillä. Syvana on todella low siellä frontlineissa, mutta leesin saadaan tapettua ja junglerit on pois kuvioista, sen jälkeen veksi kuitenkin. Ai, mikä charmi Ghosti siellä, käytetään Kleasen saman tien vai QSS, Ghosti kuolee. Nyt on Jubeli, Tobai ja Styroxion, siellä 3 mut ei löydy sitäs mitään kummaltakaan tiimiltä ja Vesa vähän pelottaa, niin lähdetään tonne sidelanelle. Tästä voidaan... katsotaan, riittääkö tää ihan toisen inhibiittorin ottamiseen. Ai. Ai mitä? Niin Ahrit saa. Joo, kyllä. Joo, vois laittaa tosta itellekin noin itemit näkyviin, niin tietää, että millä täällä pelataan. Päätetään flipata tää nyt kuitenkin joo. Vesa on siinä, se löytyy protopelttiä ja Karmaki on tulossa avitta. Katsotaas nyt. Mut aika tosi hyvä kääntö kyllä Renatalta ja näin se Elderi saadaan. Siellä on 3 kaveria nyt kantamassa tätä Elder-puffia ja... jos Toba ei pysty noissa fighteissa olemaan, niin todella hyvät on käyttäjä. Kyllä tällä Elderillä varmaan lähdetään ainakin parodiin pakottaa, siis nyt on kyllä Aalto Gamerissa siellä avaimia tässä käsissä. Joo, tää kultatilanne on tällä hetkellä, käytännössä se Death Even, mutta sieltä löytyy se Elder Buffi tällä hetkellä ja se Baroni on jo aloitettu tosiaan.
Vihulla on kuitenkin se vision sinne, että tällä hetkellä Oraclekaan ei ole mennyt tuonne pitin puoleen. Kairi löytyy sieltä kulmilta, päästäänkö... Jos näin se... Joi. Sieltä päästään vielä karkuun. Tää oli vähintäänkin clean Barostille. Näin. Siis... Pääsin vielä karkuun vaan niinku full HP hyppää tuolta. Älä laita tällaista. What? Ai. MGA oli tulossa niinku tällä hetkellä vissiin justiinsa ylös. Lesiniltä löytyy semmonenkin sitten seuraavan teamfightiin. Nyt etitään Vexi muuten sieltä. Ei muuten tehnyt tosta karmaseltit, että paljon kyllä damakee läpi sitten toi SL-ulta. Sieltä tosiaan löytyy tuplaten määrä näitä shieldejä, kun Vexiltä löytyy se omakin tuplaveensa. Inhibitor turretti tästä nyt ainakin saadaan top-puolelta. Kairi on hakemassa pitkää flänkkiä tuolta midipuolelta. Siellä on 5 kaveria nyt ja... Katsotaan. Siellä ei oo pingailua heitetty AG:n puolelta, mutta toi inhibitori tosta saadaan siitä huolimatta. No nyt on. Oi. Heitetäänkö? Everfrosti osuu kuitenkin Sloviin ja Kairi on kyllä sen verran pahassa paikassa, että... Mitäs ne Elderaf-pukkit nyt? Oi mitä Renata ulti sieltä! Ajaa kyllä niin tiukkaa. Oho. Nyt tulee Akalilla kiire. Alkaa näyttää enemmän Aalto Gamers Endi-kulmalta kyllä tässä kohtaa. Joo, tuolla on toppi wave aika iso, että tuota ei helposti pääse kyllä Akali tinnaamaan kautta poistamaan, jos sieltä saadaan aggressiivisesti liikenteessä. Sieltä pari minionia saadaan kertaa topista, että päästään tänne Nexus-turretelle. Joo. Paron puppi on kuitenkin tuomassa näille minioneille, mitä täällä aseessa on. Aika hyvää voimaa. Tuohon turrettiin päästä vielä käsiksi ja... Siellä on kannoni vielä hengissä. Oi. Ja näin yksi Nexus-turretti saadaan ja... Kyllä pystytään mennä sen jälkeen haastamaan tähän ja... Näin nyt on Naked Nexus. Lähdetäänkö vielä fightaa vai otetaanko se turretti? Nexus sieltä pistetään alas ja mehän saadaan game kolmonen. Yksi tämmönen nopea 42 minuutin game kakkonen tähän väliin. Hyviä tämmösiä myöhäisillä yön vuoroilla ne mainostit tuolla aikaisemmin. Niin... Täällä me ollaan. Me ollaan täällä vielä huomennakin. Voi olla. Tääkin oli 42 minuuttia kestoltaan tää peli, niin... Ai ja katsotaas täältä nää gamecodet. Siis oli kyllä... Sanotaanko, että ensimmäiset 30 minuuttia oli kyllä vähän... Aalto Gamersin osalta näytti kyllä vähän siltä, että tää peli on aika doomed. Mutta sitten sitä fightilta saatiin kavuttua aika hyvin. Ei joo. Päässyt siellä niinku Mango Monsoon inhibitoreille asti sitten oikein. Kyllä se teamfight oli ihan toimiva, että sitten kun Vukon pääsi niinku käyttää tätä ultiaakin, niin... Nautti oikein tästä setupista, että ei Lanella ollut kyllä kivaa Akalia vastaan, että siellä aika paljon zonettiin tätä kaveria ulos. Joo, siellä Akali sillä Lanella yritti kunnolla luoda pressoreja, mutta sitten kun Wukongin nämä pari itemiä sai, sieltä saatiin Mavi muun muassa sitten finishattua, niin se osaa kyllä tuoda yllättävän paljon sitten safetyä tälle side Lanelle ja sitten vähän... Ei Akalilla niin paljon sideline pressureja sitten siellä loppujen lopuksi. Siellä kyseltiin, että prize poolia tästä turnauksesta, niin meillä aika pientä semmoista, meillä on tällä kertaa palkinnot luvassa, että me annetaan tuosta Small Indie Companylle viime seasoniltakin sitten. Meillä on, en mä tiedä, ollaanko me... julkistettu sitä, tai pitäisikö se voisi kyllä jättää vielä ylleriksi, mutta siis on meillä pienimuotoista, mutta näitä ei ole mikään rahaliiga tosiaan, että toivotaan, että se pysyykin semmoisena, että täällä vähän kaikki pääsee pelailemaan ja ei tuu sitten vaan proot kyykyttää näitä akateemisia. Meillä liigassa vaan on vähimmäismaatimus, että toi akateemisuus löytyy 3 pelaavalta joukkueenlaiselta kussakin ottelussa täytettynä, niin silloin voi joukkue pelailla tätä. Mutta otetaan
Otetaanko me pientä paussia tähän ihan vaan, voisin käydä jääkaapilla. Ei ainakaan, jos näitä pelaajia vielä näet täällä loppissa, niin... Joo. Eli pari minuuttia taukoa ja sitten tullaan takaisin. No niin, ja me ollaan päästy takaisin linjoille. Pelaaja. Laitan tuon mutella tuon striimin, että oma ääntäni joudut tuossa kuuntelemaan. Niin Game 3 tosiaan tiedossa. Manga Monsuni vastaan Aalto Gamers ja Manga Monsuni pääsee tästä vaihtaa puoleen. Ja sininen olisi kiva kuulemma. Eli tässä ollaan menty aina valitsejan komennossa Blue Sidea ottamaan. OP side. Näinhän se on. En mä kyllä tepsi sanois. Tuli vähän liian kovalla ehkä noin äänet. Mä nyt muuten ehkä voisinkin joskus. Jokseenkin väsyneen kuulonen mies oli tuolla striimin puolella. Niin... Ei voi olla. Oi juku. Ollaan saatu ainakin meidän draftilinkit sieltä, että katsotaan vaan, että se vaiheessa
Ei ollut muuten Aalto Gunners, vaikka nimimerkki sitä implikoikin. Oi, oi, oi. Siinä oli hyvät, niin hyvät trash talkit viime lobbyssä, että kävi toteen nämä ennustukset tästä Aalto Gamersin puolelta siis. Jep. Ja mitäs me mahdetaankaan nähdä tässä pelissä sitten tuolla Prio pikkeinä? Ihmettelen, jos ei ole Ashiban First tuolta Blizzardilta. Ihmettelen suuresti. Siellä ei katsota mitään muuta kuin silleen, jahas, mikäs tämän kaverin champipuuli nyt oikein olikaan? Oli kyllä aika tehokas toi Renaltakin kyllä tuossa äskeisessä pelissä. Niin oli joo. Sieltä saatiin siinä, varsinkin tuossa loppuvaiheessa, saatiin kyllä pari hyvää ultia, että siinä Jinin täytyy vähän kyllä tepästellä, että jos Jini siihen olisi astunut, niin olisi kyllä räjähtänyt oma tiimi sitten saman tien. Jep. Tässä nyt on varmaan taas kyllä tällainen tilanne, että täällä taas varmaan Aalto Gamers yrittää bännätä Reiskaa ulos näistä karkeloista. Ja... Joo. Manga Monsuun niin sitten varmaan pysyy about näissä samoissa bänneissä, mitä ollaan. Ja sitten nyt on taas heillä sitten tämä first pick Englannin, niin siitä kyllä löytyy varmaan joku midlaneri kuitenkin. Joo, mäkin lähden veikkaa ihan rohkeasti, että se midlane champion on siellä, että siellä jää yksi enemmän auki kuin viime kerralla. Se Ahri oli siellä first pickkejä, mutta kun nyt ollaan vaihdettu päikseen, niin kannattaa Reiskalle otetaan sitä komforttia. On se sitten Syndraa tai Zoe, jos menee läpi. Se on varmaan aika koppiin, että se Zoe pääsisi läpi sieltä, mutta Joo, no siellä on muutama. Kolme bänniä kuitenkin tässä aivan kuvaan on heittää, niin... Game Ykösessä oli se Nami-bänni, mutta se oli silloin Aalto Gamersin puolelta, kun lähdettiin epäillä sitä, että mahtavatko he itse pelata tätä. Näin me saadaan tää. Tämä Red Side-bänni on ollut joka pelissä tuo Nami. Sen otetaan sieltä pois taas tuttuun tapaan ja... Suoja. Oi, oi, oi. Strategia on selvä. Ei ihmeitä, ei ihmeitä. Oi, oi, oi. Rumpujen pärinä ja viimeinen ensimmäinen bänni manga mun suunin puolelta ja mikä se onkaan? Annetaan sitä herkkua. Mietitään. Katsotaan RNG-masinalle, että mitä sieltä tulee. No ei ollut RNG-masina. Ja mikäs midlaneri sieltä vielä? Kappas. Oi, oi, oi. Se on ainakin sitä victoria auki, mutta lähdetäänkö sitä blindailemaan, niin siihen en ehkä nähtykohtaisesti usko, mutta saas nähdä. Eipä siinä kauhean montaa vaihtoehtoa enää jää kyllä pelattavaksi varmaan. Se on kyllä ihan totta. Sieltä kohden vännetään kolme tuolta samasta roolista, niin... Otetaan se kaarema sieltä sitten. Se on ihan perus hyvä fleksi kyllä näissä. Näissäkin viireissä toi Karma. Mutta onko tässä nyt sitten tää, että sehän nyt on sitten 90% varmuudella menossa kuitenkin supporttaamaan. Emosille lyödään se Victori sieltä käsiin. Game
Okei, mikäisessä se matchup oli silloin Syndra vastassa, niin nähdään kuitenkin jotain toista. Joo. Tiedättäväks mitä sitten tuolta Reiskalta löytyy tohja, sieltä tulee taas se Etrealla kolmatta peliä putkee sieltä Totobaille sitten potti. It's Peach, joo se on kyllä. On ollut sähäkkää Israel-toimintaa, että on kyllä menty jokaisessa pelissä kyllä toi botti lähtökohtaisesti ehkä voittamaankin. Kyllä tuossa koistikin viime pelissä aika isoksi sitten kyllä pääsi kasvamaan, mutta... Seraph. Nyt. Joo. Nyt otitte jännän. Joo, mä en tiedä ihan tosta matchupista Victor Xerath. Jos Xerath pääsee noita abilityjä osumaan, niin ei kai siinä. Samalla vähän wavii, niin siinä voi käydä kolpaten, mut laitetaan Ghostille sit Jini taas käsiin ja taas se Karma Pair-appi sieltä. Hyvin samannäköinen drafti aallolla tässä kuin Game 1:ssäkin. Otetaan niitä vahvoja teamfight-aseita sieltä, että Orni tuo sen late game-skaalaukseenkin näiden itemien puolesta ja todella toimiva ultimaattinen tältä kaverilla löytyy. Kamille on ainakin poistettu. Taas, jälleen. Katsotaan, että otetaanko sitä Fioran matchupia sieltä, että se oli kanssa vaha osiltaan, mutta... Musta tuntuu, että se otetaan pois sieltä seuraavaksi. Sitä ei varmaan haluta kauheasti katsella kyllä. Joo. Voi hyvinkin olla, ja se ainakin hoveraukseen menee. Jarvan otetaan vikana. Ja siellä on otettu nämä Renatakin on otettu tuota Blue Shardilta sitten, tai siis Red Shardilta otettu pois. Sitä ei haluttu nähdä uusiksi, vaikka otettiin tämmönen botlane, mikä periaatteessa pystyy matchaan ainakin lainalla ihan hyvin tuohon Renataan, mutta respektotaan sitten kuitenkin sitä late game threatia siinä. Tuolta löytyy hyvää lockdownia nyt ainakin just tuohon näihin kahteen todella long rangea. Serattiin, että Jiniin, että jos sinne vaan päästään se ultimaattinen heittämään perään, niin siihen on aika hyvä lähteä seuraamaan Orne ultiolla ja Essällä, ja Victorillakin löytyy toi laseri plus ulti aika long rageille. Mites tää Gangplankki poltteleekaan läpi tästä Ornista, että kyllä sieltäkin löytyy sitä globaalia ultimaattista ja kyllä leikkeen, missä ne kekit räjähtää aika lujaa, kun löytyy se krittikin sieltä vielä. Näin, no siinä on kyllä kanssa toi, että se pystyy ihan vapaasti varmaan vaan skeilailemaan tuolle. Ellei Orni löydä sitä Magitaa kanssa siinä komboa sieltä. Ottaa vaan Assasin vaihteen silmään, niin... Godyr otetaan vikana käsiin. Hyvä huomio juurikin siitä, että miten sitä armor penetrationia löytyykään, kun ne kekit räjähtelee siellä Ornin alle. Jep, näin on. Trundle in the jungle.
Yes, draftit on saatu loppuun. Oho, tässä nyt on taas vähän tämmönen 7,5 minuutin odottelu, että päästään pelaamaan. Tällä hetkellä sanat on vähän kadoksissa, niin antaa vaan draftin kulkea ja katsotaan sitten kohta, että minkä näköiset. Päästään vielä panostelemaan sitten tämänkin matchin edestä. Kumman toivotte näkevän vielä ALL-karkeloissa niin kuin semifinaaleja myötä? Onko sulla tosta muuten mitään mielipidettä tuosta junglematchupista Uder Trundle? No siis ei varmaan erityisen miettä siinä kyllä Trundella ehkä vähän ainakin orillissa paineita, kun Uder pystyy fullklaraamaan niin hyvin ja Trundle ei sit näitä ei ainakaan ihan niin kovin usein fullklaraa, kun se on vähän vaikeeta siinä early-leveleillä, et voi olla vähän semmoista pientä painetta siinä ja voi olla, että jos on Riverillä jotain rehtiä, niin varmaan vaan se kumpi on edellä, niin voittaa se, että siinä on aika semmoista rehtiä mätkintää, että siis takaisin vaan. Joo. Mutta sitten Kultin saadi on tietty vahva, mutta. No, mutta toi Trunle ylipäätänsä pikkinä, että millä löytyy aika hyvät interruptitkin sitten näihin parin kaveriin, että mitkä sitten tykkää seistä vaan aloillaan, kun pääsevät ultailemaan, eli Xeratti ja Jini, niin ihan hyvä asettua Trunle pilari sieltä. Sieltä löytyy kyllä pilaria, joo. Muutenkin löytyy aika paljon CC:tä taas tuolta Aallon tiimistä, kun täältä sitten taas näyttäisi ainakin löytyvän vähän enemmän tämmöstä damage-painotteisempaa täältä. Mankmonsunin puolelta. Joo, siellä on mieto kyllä vauhissa, jos Karmakin käy vielä niinku ryydittämässä siihen sun Shurelia. Shurelia kylkeä. Siellä kyllä kiidetään taas. 1100 vedetään siellä edes takaisin Riftiin ja Riveriin. Juoksukisat Riverille. Trudluder juoksukisat Riverille. Ai. Onko se reilu, jos sä voit heittää pilari? Onko pilari reilu? Onko pilari rehti? Pilari ei kyllä rehti ability. Mut onneksi sitäkin nerfattiin silloin, kun esim. Trunle support teki vähän liikaa nostoa se yhden abilityn puolesta vaan, että siinä sidottiin vastustajaa niin tiukkaan sloviin, että osas olla vielä erityisen ikävä, kun jossain kohtaa sitä vissiin kehitettiin silleen, että kakkosena, niin semmonen kun jysähti päälle, niin ei ollut kyllä, siitä ei kyllä lähdetty liikenteeseen enää sen jälkeen. Ja jarrutti saman tien kaikki kyllä. Joo. Oi. Ja mikäs siinä voi vielä chompata vastustajalta ne AD:t talteen ja lähteä mätkimään vaan sillä klubilla.
Oho, vähän kyllä silleen toivoisin, ettei tästä tulisi semmoista 50 minuutin edes takaisin showta, mutta... Vähän kyllä myöskään en toivo. Katsotaan, että minkä näköistä viihdettä joukkue tarjoakaan tällä kertaa. Tai siis, niin, joo. Vähän ehkä toivo ja vähän ehkä en toivo. Tässä vähän puolensa ja puolensa tässä, että kun, jos tämä pelkästään kauan, niin sitten... Viihdyttäviä pelejä on ollut kyllä tässä Game 1 ja 2 välillä. Näin on, näin on. Tämä kakonen varsinkin oli kyllä aika tota... Tunteiden vuoristorata niin sanotusti. Siellä flipattiin Barania, mutta Elderi sitten saatiin ja sitä kautta sitten saatiin aika hyvät puskut aikaiseksi. Ja viimeinen teamfight siellä pääsi naulaamaan sen matsin kohtalon. Katsotaan tuosta professorista. Siellä on muuten ottanut nyt Xerattikin tämän First Strikein, että lähdetään tekemään sitä tiliä. First strike balance. Tiimien välillä nyt sit. Onko siellä GP:llä? Siellä on varmaan Graspi. Joo, sieltä löytyy tosiaan Graspi ja Jubeli on sitten ottanut tämän spellpuukin, että lähtee utility pohjalta. Ja Udurilta löytyy justiinsa näihin juoksukisoihin sitten Ghosti. Tuota summonerspellinen vielä. Siellä kyllä otettiin juoksukiso tosissaan. Siellä ei haluttu Flash Bears läpätä tässä pelissä. Se tota... Hyväksytään vaan, että ollaan nopeita ja... Runkataankin tuota Goderskin, niin sitten... Joo, aiheutetaan hämmennystä siellä. Mennään vaan Bearina juosten niinku... Ja koetaan hakea niitä abilityjä sieltä. Voi vähän samalla tavalla toteuttaa kuin sitä leesin Sonic Waveä ja... Sitten tupla V ulos. Tehdään sitä mitä Ydora saa parhaat, eli... Olla väpämääräinen niin hämmennys sillä välin kun sun oman tiimin... Oma tiimi tappaa viuta. aika pitkälle. Pyöri epämääräisestä kympyrää. Kunnes sun jidiaksa rahvaa poppaa kaikki tuolla. Oi. Jep. Minkälainen on semmosissa sekuntilukemissa? On taas vielä kerran olen plussaa, niin... Mulla olisi 45 nyt. Ollakin. Joo. Sieltä vaan. Joo. Joo, nyt ollaan jo. Joo. Visionit laitetaan sieltä Mango Monsuuni tonne Redin puoleen. Mut Rundle kyllä pitää tossa tolla omalla vardillaankin sen. Sitten ainakin tiedossa, että jos Udur lähtee tuolta hakemaan sitä, niin... Mitäs? Oho, Orni tulee mätkimään, mutta Gangplank passive on aika julma tossa ja saadaan Graspiprokkia ja näin Jubeli on teurastettu tuolle lanelle. Juontajat päivittäkää Tavi, ai niin jo sitä, painappa sitä X-ää pari kertaa. Siellä on scoreboardi freeze. Jumis. Joo, no niin, sieltä saatiin. Oho! Potissa. Siellä mentiin ine. Flashi löytyi ja saatiin tapettua toi Ghosti. Tosiaan Arli on Trundle avustuksella. Keskityttiin liikaa tapien spämmämisen, niin huomattu, että Trundle tuli suoraan level 2:lla bottiin löytämään tuota jee. Ei käytetä edes summonerea siinä, että siinä vaan hyväksytään kohtalo. Joo. Todella on Arli kenkki Trundlelta, että... No, tästä kuitenkin saadaan tietoa, että missä Trulle tosiaan on ja käydään hakemassa toi vastustaja ready.
Sieltä cleanataan ihan koko Trudlen topside JG. Oo. Mikäs siinä? Jää nähtäväks tajuaako Trundle sitten, että voi mennä tonne. Niin, siellä on tällä hetkellä sitten Karma kyllä asettamassa visionit, että tätä vaihtokauppaa ei täysin ilmaiseksi tuu saamaan. Ei kuitenkaan vardailu tuolta nyt syvemmältä, mutta... Joo, ei, eikä siinä sitten heitä haastaakaan jo. Tässä kyllä vähän nyt kyllä jo melkein näkyy tää nyt, että... No, Udrin tää Clear Speed, siellä on... siellä on otettu aika hyvin tauma kvadratti ja sitten ollaan päästy vielä ottaan tuolta vihulta toi koko topside IG ihan... Hyvä aika ja sit päästään vielä hakemaan naamatkin. Loputkin kämpit täällä. Trundle jäi tässä nyt kyllä aika pieniin tässä heti lähtökuopissa ja tässä pelissä. Vaikka saikin siitä sitten hyvän känkin tuota botlanelle. Siitä jouduttiin sit maksaa 3 kämpillä. Joo. Tyroksi Jannekin koitti tehdä tuolla roomia tuonne mid-puoleen, mut ei löytänyt Xerathin kulmaa tällä kertaa. Subai ja Ghost sitten vähän vaihteli noita abilitejä ja attackeja tuolla botlanelle. Kyllä taas Trundle vetämässä tietään tuonne botiin täällä tällä kertaa Hooder, mutta Trundle on käynyt jo backin kautta hakemassa itemeitä. Nyt on pilari aika hyvin sen, pystyykö kääntämään Styroxin jonne. Kyllä täältä tulee ainakin kuolee, mutta on Bakio pläsännyt karkuun. Sitten ei ole Trundlella mitään muuta tietä kuin ulos. Täällä olikin vastassa 5-levelinen Udyr. Jep, ja tää Udyr. 2 levua löytyy. Ja Ghost oli siellä vielä päällä. Ei tois video oikee tossa auta mitään muuta kuin Udyr. Ja sitten cleanaamaan toki vielä ton tapan jälkeen. Alkaa näyttää siltä, että Mangomon sun et haluu nukkumaan tässä. Joo. Aika raffi startti tosiaan. Ja Jubeli joutuu fläsäilemaan sieltä karkuun sitten, kun Gank Blankki oli löytämässä viimeisiä damakeja. Tänään oli kyllä hyvä fläsi, olis kyllä ollut aika kuollu orni siinä kohtaa kyllä. Joo, Pesalta löytyy tosiaan toi... Okei. Okay. Ei muuten riitä damaket sitten, kun Karma tulee tohon oheen ja se on 2 levua isompi Udyr. Näin, Styroxi Jonna sieltä antaa henkensä. Ai. Aika hyvin siinä niin tiedostetaan kuitenkin, että Nautilus ei oo tästä välttämättä saamassa avoa ja haetaan vaan. Ei siinä paljon helavaraa kaarella ollut, mutta kuitenkin löytyy tuota shieldia, niin pystyy lähteä mätkiä aika hyvin. Oho, flashi ultia. Ja ajan tästä joutuu flashä karkuun. Nimosin on aika low, ja nyt ne Xerath ultit löytää paikkansa ja saadaan Nimoskin tapettua täältä. Ruutti löytää. Löytyykö manaa? Löytyy kuuhun, mutta flashi. Ai. Siellä on hyvä flash Trudlelta, ei siinä anneta sitten tuota. Joo, Styroxi anna todella lovinen, mutta Nemosi pääsee nyt teepettää takastajana peilin. Ja sieltä ihan henki hiemereessä päästään backkään turvallisesti sit loppujen lopuksi tonne bassiin. Siinä oli taas tämmönen astato tapahtumarikkaampi kohtaaminen midissä. Joo, Vesa vähän pelottelee siellä Jubeliin, mutta... Et löytyy tosiaan toi Shanekin, että aika hyvin näillä kuillaan pääsee nyt kiusaamaan tätä Jubelia ja Graspit prokkien kierro. Toi GP:llä toi Graspit prokkailu on kyllä ollut ilkeitä hyvän aikaa. Se tarvitsee jossain kohtaa muuttaa silleen, että se ei oo enää lasketa tuota kuuta niinku melejätäkin. Joo, se ihan näyttää Graspia sitten, ei prokkaa. Se oli sairasta silloin, okei. Okay. Juhun pelillä ei kyllä, nyt ei oo se Assassin buildi tai damage ei vaan jostain syystä ainakaan toistaiseksi riitä. Toi tilanne menee... Oi riittää. Mutta lähelle, että menee. Oh. Sustaini löytyy GP:ltä tarpeeksi tähän. Ornin tota komboon. Nyt on taas molemmat junglerit löytyy täältä botsidilta, mutta...
Tässä Udrilla vieläkin kahden levelin liidi tota... Struntleen. Pystyy sitten vähän vapaammin pelaan tällä mapilla. Ei oo hyönnetty nopea tosiaan toi clear time tällä hetkellä. Ja haetaan... vähän rehtiä. Joo. Säiviä ehkä midiin. Kyllä, siinä löytyy karma tukemassa tätä Uduria, niin haetaan todella pitkään. Nää riittääkö momentit? Ai, niin kerkee iskeet! Päästäänkö tästä ulos? Oi, niin loville jää tää Udur. Siinä justeen sit päästään tosta kulmaa vitkutelleen, tosta Victor Ultistakin pois. Oli kyllä aika lähellä. Se oli hyvä gravity field nelosilta, mutta kuitenkin 3v1 ei ollutkaan niin reilu. On se jännä, kun se ei ollut. ei ollut ihan Rehden gänkki ei ollut kyllä joo. Mitenkäs täällä? Tällä kertaa Tuba ei oo vielä päässyt oikein jälkeemistä ihan yhtä lennokkaasti liikenteeseen ja Ghostilta löytyy noin tapot sitten se botti känkki löi sen puolesta. Joo, tässä nyt on... En nyt tiedä onko sitten ensimmäinen peli oikeastaan, missä sitten Mangamonsonilla on niinku kaikki leinit on vähän niinku edellä. Tai että on niinku... Kaikilla on niinku vähän tätä goldileadia niinku... Niinku verrattuna. Et aikaisemmin se on ollut vähän enemmän tämmönen jaoteltu. Näin, se on aika... Aika isoskin tuli jo tälle 10 minuuttiin, noin 4 000 liidi. Dragonikin sieltä sitten mountainina. Herranjestas. Nyt on kyllä intensiivistä niinku tuota trummeen julkempi ottamista noiden äänien kanssa. Sieltä kuuluu epäväärästä karjuttaa. Jep. Uubeli sitten ottaa Vesan kanssa ja kokeillaan nyt sitä assassinointia saada aika hyvin CC. Mut mitäs sitten kun Campcraft käyttää oman ultinsa ja tää ei tunnu menettävän näitä oikein hipojaan. No, Trundle kyllä todennäköisesti tulee... Katsotaan, osuuko nää abilityt tuolta seinän takaa. Sellaista löytyy ulti. No. Ohoho. No nyt saadaan kyllä taas takaisin, kun Ghostikin vai käydään vielä nappaamassa. Todennäköisesti. No nyt ollaan kyllä vähän väärässä junglessa, mutta pystyykö tekee kääntöä? Tästä Trundle kattoo... Saa. Oh! Ai. Siinä heitti Trundle vähän epäonnisempi tarkempaa. Yeah. Ai. Nyt kyllä hakee raivokkaasti tää Gangplank tätä tappoa. Niin se viimeinen turret osti kuitenkaan tuohon ajoissa ja... Näin, solo ballot sieltä topista. Ja Styroxion ne on löytänyt tota pihun kanasille, missä ei ole kanoja tällä hetkellä. Nemosilta pyydetään apua, mutta ei oikein riitä. Siellä yritettiin katsoa Hexflash-gankkiä varmaan tuohon Xerattiin, mutta... Joo, sieltä oli... löydettiinkin itse gankkää ja sitten boosti tuolta... Xerat, tosi low on mana, mutta... Nyt pakotetaan Nemosilta flashi ulos ja on muuten todella lovina tää Victoria. Siellä Udyr kattelee, että joko mennään? No mennään! Hyvät gravity fieldit kyllä... Nyt on ai. Nyt ei jätetty siihen härdäämiseen pelkästään, vaan haettiin niinku tappokiilumaan silmissä ja... Loppuasti mentiin. Jep. No, nyt Trunle sitten puolestaan kyllä ottaa aikamoisesti tämä... Xeratti joutuu fläsäämään, kun Topai tulee sieltä päälle. Topissa ei on vähän Trial by Fire Brockia. Joo. Eipä siellä sen kummin. Kyllä. Muuten Riftillä tapahtuu aika paljon ja viihdyttävää pelaamista siltä osin. Näin on siellä kyllä koko aika tuota sattuu ja tapahtuu ja Udyr vähän 3 tornin alta käy. Ton aika... Victoria. Riittääkö damaketta, kun se kieltä löytyy Gale Force ja päästään pois tuosta ultin jälkeisestä damaketta. Nyt tuossa Tyroxia on ne kyllä vähän pahassa paikassa. Topai tulee tukemaan tuohon taustalle, Jin ulti heitetään, mutta sieltä ei kuitenkaan nautilusta saada alas.
Xeratultikin tulee vielä perään. Nyt on Nemosi aika lovinen. Tässä on kyllä tämmönen aika hyvä long range ulti kompa kyllä, että se on säätillä. Oho, kaerit tulee. Joo, se oli rohkea. Vielä saako viimeisen auto jotakin? Ei kairi vielä. Ei riitä. Last jumpi kuitenkin sieltä heitetään. Ghosti on tällä hetkellä samassa Trundlekin tapa todennäköisesti siitä itselleen ja... Uhu. Ja mitäs topissa? Nyt otetaan se fight. Ja Karrion oli tällä kertaa, niin pitää käydä hakea flashille viimeisettä vaikka... Oh. Melkein toi viimeinen turretshotti. No, Ghosti meanwhile. Victor oltikin siellä. 3v1 tilanne oli taas kerran. Onpahan taas tapahtuma rikasta. Joo, sieltä tippuu objektiveja sieltä, että Gangplank on saanut ja tähän 14 minuuttia tuhottua ton ihan ensimmäisen torninkin tuon top laneilta. Ja... Neitteinen päivinen sieltä lähti kokonainen talppatopista. Joo, mitäs reikäjuustoa tuolla LDRllä jo tässä vaiheessa tehdään tuosta orrista? oi, siellä on kahden pulaitemia. Okay, joo. Jos vertaa tähän Ornin itemisaatioon, mikä on omis Sinder, niin tota... Tää ei oo tota... Tää ei oo enää reilua tää toppimetsoppi kyllä. Joka nyt on siirtynyt tän tornin oton myötä tonne botlanelle. Ai. Ja musta tuntuu, että Orni ei voi enää hyvällä omalla tunnolla kävellä tonne toppiin. Sieltä vaan ajettais alas. Joo, se kato mitä oikein knamaket onkaan. Sieltä voidaan ottaa yksi tornisotti, jos toinenkin, kunhan saadaan ne abilityt sisään. Ai. Tällä hetkellä siellä pingailu on tonne Trunlen Blue Buffille, että kokeillaanko, pääseekö kairi muuten. Siellä käytetään Smite kuitenkin loppukädessä. Tätä kromppia nyt ei sitten saada. Juubeli on aika loo, mutta nyt level 4.25 sieltä tipahtaa ainakin ensimmäisenä toi Eshal ulti ei aivan osu tonne kairiin. Ja nyt on kyllä Juubelikin aika tiukassa paikassa, mutta kuitenkin saa ehkä ton assasiin. Ja sit mennään Ghostin päälle, mutta damage ei kyllä riitä tästä. Ja toi torni on tippumat tosta, niin on ajatellut kyllä ei oo oikein. Pelkkää kuu. Siinä oli kyllä. That's a lot of damage sieltä. Noppas toi GP kyllä ton. Ton soft damage. Siinä löytyi Ornilla, löytyi murstidamage under Roman sieltä merkittävä. Sieltä tuli halauskrit. Vai mikäs? Se kun on rokattu se. Mä en tiedä yhtään Ornia, se on se kun se liekittää ja sit se halaa. Joo, Phoenixi. Eiku Orn. Ai Orn, jaa niin, aha, mitä? eiks toi Uduro on melkein sama champion? Se on toi Brittle, right? Nyt kyllä Trunne se todennäköisesti tulee kuolee ja karmaattaa mantra kuulla sitten ton tapon siitä itselleen. Ai. Mä en kyllä tiedä miten sä tässä kohtaa enää pysäytä tän GPn mitenkään. Joo, sieltä se ei oo mun hommaa. Sieltä löytyy kyllä tosi paljon itemeitä, joo. No juupe, Tyraxi Janne hakee flashplayta, kun Ghosti pakotetaan kanssa pläsäämään siellä, no mihin vaan top lane. Se solbolla menee Gangplankille ja nyt täältä joudutaan vähän karkaamaan, kun Udur tulee toiselta puolelta ja Nautilus tulee ainakin menettää henkensä. Topai koittaa auttaa, Xeratulti kuitenkin sieltä nappaa. Niin, Victory pereltä. Jinille toi tappo oikeastaan menis kuitenkin, mutta joka tapauksessa. Jahas, sitten tullaan räjäyttämään SL Killforce ja saadaan krittiä ja tapon. Aika hyvin triumfitkin iskee, mutta ei riitä tällä kertaa. Ja tullaan toi miditurrettikin saamaan alas.
Tässä hetken mietin, että Trundle olisi varmaan halunnut liikkua tossa, mutta saa se sit sen verran liikuttua, että osuu sen jumpin tohon karmaan etappaan. Loppujen lopuksi kuitenkin. Mut joo, menee kyllä objektiivet tällä hetkellä aikamoisella vauhilla tänne Mangamonsoonin suuntaan. Juu, ja siellä on tommonen 15 koin liidi. Joo. Nyt saa alkaa Aalto Gamers heittää vähän Desperation pelejä tässä kohtaa. Siellä on tosiaan Mountain Souliakin aikanaan mahdollisesti edes päästään niinkin pitkälle pelissä, mistä Dragonit on nyt mennyt tonne Aalto Gamersille. Ja juu, peli tulee seinän takaa. Jaha, siellä olikin GP. En haluakaan tulla enää. Täällä on nää kuvakkeet on kyllä tota päin mäntyä, että se taitaa olla Hextech Soul. Joo, itse asiassa. En tiedä mikä tässä on. Rito ei osaa mitään. Oi, nyt oli kyllä harsh fame. No. Samalla annettiin vähän touhu tonnee siellä. Vesa antoi sieltä henkensä ja Trundle tosta ton shutdownin sai. Tota Dragonia ollaan ottamassa. Kerkeekö? Pakko flipata siis, Jubelikin on tulossa paikalle, mutta nyt Kairi vaan toteaa, että miten tää homma kuuluukaan mennä. Mennään sisään, no sen jälkeen, mikä toi damage on, herranjesta. Joo, Jubeli on todella low, päästäänkö sitä hakemaan. Trundle on löytänyt kyllä itsensä nyt semmoisen paikkaan, että mites tuolta päästään, siellä ollaan vihujunglessa. Sieltä tulee vielä Vesa hakemaan vähintään yhden tapon. Ei pitä Victorilla mana kyllä tähän taisteluun. Joo. Vesalta hyvä TP ja pääsin polton jälkeen tuplakillit sieltä ja lähdetään aikamoisella häröpallolla tonne butti-inhibiittoria kohti. Mennäänkö enää näköisessä vaiheessa ottaa? Oi. Sieltä löytyy täydet sivut kirjasta ja 3 full itemia Gangplankilta ja siellä ollaan kyllä aika itemeissä. Joo. Nautiluspaperia. Ai. Sinne katon just niin, että tuleeko sitä hukkia sieltä sen jälkeen, kun se basic attack tulee Gangplankin puolelta, niin nautilus voi olla kyllä entinen. Oltiin vaan tämmönen moral support siinä vieressä. Jep, voi olla, että olisi pitänyt alkaa hankkia uutta tommoista skubesuittia sit siinä kohtaa. Vähän GP-barreleihin törmännyt. Ai. Imagine, yksi ability. Näin. Toi on kyllä väärin. Joo, ei oo oikein nyt tähän Aalto Gamers saanut sitä aikaa tässä skeilaa tässä pelissä. Aikamoisella ryminällä on pistetty menemään, mutta tällä kertaa GP on siellä aika pitkällä ja nyt ollaan pomppulinnassa ja kelle tää tappo menee, se on Victor. Ja jälleen kerran oli shutdown nyt täällä tarjolla. Vaiossa saadaan kuitenkin topista injettuna. Oho, siinä kyllä semmoista pientä epämääräistä kahikointia, mutta varmaan lähdetään tässä kohta Baronin kanssa hentailemaan sitten. Tai ainakin kolkuttelee noita inhibitoriturvetteja, voisi sitten olla tuolta Blue Sidein puolelta, että lähdetään sitä kohta setuppaamaan. Aalto heistä haluu ilmaiseksi antaa, niin sitten lähdetään sinne kyllä kanssa. Koko tiimillä siellä Ornilla on tulossa teleportit ylös, niin joo, nyt jos sieltä... No sinne on vaikee päästä. Sieltä löytyy kuitenkin toi Farsight laitettuna tonne
Joo. Siellä on. Orni lähtee vauhilla sisään, lähdetään Ghostilla tota tänne tilanteeseen. Orni tuli mukaan juoksukilpailuun. Joo. Ihan hyvä ulti sieltä, mut Vesa on pitänyt sieltä nautiluksen jo perältä. Seratti ei saa tappoa sieltä, mut nyt Rundlella on aika paha paikka. Juupeli on jo kuollut tilanteessa. Ja nyt se Udyr menee joka paikka. Tunnaan joka tuvaran verran. Nyt on Devosillakin todella vaikea, kun Sparslappi tulee sieltä ja sen jälkeen saadaan jatkettua aika pitkälti kaikki muukin tämäkin. Näin, Manga Monsoni ottaa sieltä Acein ja näyttää vähän endauskulmalta, kun sieltä 5 kaveria löytyy pystystä, mutta saa nähdä. Että on 20 sekuntia. Kaari tässä tankettelee sen verran, että nämä minion wave kyllä pitäisi riittää. Oho, no. Siitä vähän testailtiin. testailtiin. Siinä Gangplank testoili ainakin. Omasta mielestäni näytti kyllä vähän semmoiselta. Juupeli koitti laittaa pomppulinnan, mutta ei tällä kertaa. Ja näin. Aalto Gamersin matka näissä tsempaloissa päättyy tähän. Herran jästäs tää Trundle naurut ja häälet vielä vainoamassa tässä Victory Screenillä. Mikä nyt on maailma semmosesta? Onks se ET vielä täällä? Niin, katsotaas varmaan. No kuuluuko mun äänet? Nyt kuuluu, joo. Niin, katsotaas vähän. Varmaan laikas. Joo, me varmaan vaikka kello 007, niin voidaan ottaa, jos jaksatte tulla vielä haastatteluun tässä vaiheessa, tuommoiset pikaset, mutta eli ensimmäisenä sieltä, jos meiltä löytyy voittajajoukkoista Manga Monsoonista joku, joka haluaa tulla lauteille, niin tervetuloa, niin meidän Opsi Noukki täältä vielä paikalle mahdollisesti haastateltua. Ja samaa kysytään sitten jo alustavasti myös Aalto Gamersin puolelta, että halutaan myös ottelusarjan häviävä osapuolikin kanssa tänne kyselemään fiilikset vielä kaudesta ylipäätänsä ja ottelusarjasta. Okei, Merski on eksynyt meidän chattiin kannustamaan omia. Katsotaas. Siellä ainakin Aakelta varmaan tulee haastateltava. Otetaan nyt sieltä sitten, jos oli. Täällä oli Reiska tosiaan, jos tuut tuonne yleisölle, niin voidaan nostaa. Jos sä olit niin tuossa haastikseen. Joo. Tänne Aaleella kanavalle. Voidaan dragailla sitten paikan päälle. No niin, siellä on Reiska ottamassa. Hello, mitä miehet? Eipä tässä, siellä oli 3 taas pihittävää peliä teiltä tarjoiltuna. Joo, no aina vähän menee 3 peliä, en tiedä mikä siinä on. Jotenkin. Joo. Ja 3 peliä, ei voi olla 2. No, täydet konsat tarjottu kansalle. Siitäpä. Aikeas me voitettiin, mutta kyllä ei tossa nyt ihan, tosta nyt ihan hyvä fiilis kyllä jäänyt, mutta toki en mä kyllä täällä sarjassa jaksaisi pelatakaan, että niin. Joo, no tässä on kuitenkin ehkä osittain niin kuin vanhaakin kun pari kautta sitten oli tämä Huijaha ja Evolvet, missä sitten Kairi ja Ghosti pelasi. Löytyy just jo tätä Enhanced Poppoota, niin olette kuitenkin tullut kiinnostuneena vielä niinku uudemman kerran tähän liikaa katselemaan, niin onko siellä finaaliin vielä niinku semmoiset kunnon tavoitteet? Että jos no ei sit tässä ole kyllä tavoitteet, en mä tiedä miten noin muut on mieltä. Mun tavoitteet on päästä pois tästä sarjasta nopeasti, mutta
Ei vaan, se on ihan hauska välillä pelailla, mutta tälleen, vähän ehkä mä tulin ehkä out of negasity tänne näin, tai mikä se sana nyt on, mutta ihan hauska näitä välillä pelailla. Mä toivon, mä haluan Sikkiä vastaan pelata, jos ne tulee, siellä voi olla siellä ihan hyvä matsi oikeasti. Ja Aalto Gamerskin oli kyllä, no täällä on yllättävän hyvä tiimi, pitää todeta, että no niin, propsit heille siitä. Propseja annetaan myös vastustajille, se on hienoa. Joo, vihut pelaa kyllä ihan yllättävän hyvin, että ei tässä nyt ihan voi käsiä heilutella kuitenkaan. Niin, aika tiukkaa se ensimmäisen sarjan jälkeen, siis mitä pelasitte niin kuin runkosarjassa AG:ta, niin siellä oli kyllä Styroxionna nyt sitten kokemassa näitä bännikohteluita, myös Tobain Senna kyllä näkyy jokaisessa pelissä. Olen joo, me on, toi Styroxionne on sellainen jonne, että sitä pitää bännätä sen ami pois. Että kyllä pitäisi oikeasti, kun sitä vastaan pelaa, niin pitäisi laittaa mutelle äijää, että menee kyllä tunteisiin ja voittaa mental gamein kyllä saman tien, kun sä avaat chatin. Että. Joo, mä katsoin, että siellä meinasi vähän kiihtyä chattipuoli, mutta ei mennyt joo, kuitenkaan ehkä liikaa yli. Joo, joskus vähän tota saattaa pamahtaa, että toi Ghost nyt on vähän sellainen, että ei siitä ikinä tiedä, että se voi vähän boom boom shakalaka ja niin eteenpäin. Ja. Yes. Joo. Olisikohan, mennäänkö peliin vai siis mistäköhän näitä kyssäreitä heittelisi? No siitäs, kun heitottaa. Tässä on ajaa vähän paskaa, että eipä siinä elämä hymyilee. Terveisiä Masinaattorille esimerkiksi, koska se on Suomen paras top lane, mä tiedän, että se on tuo chatissa, niin anteeksi Suomen paras multiroletalent, että pitää muistaa. Ja, mutta ennen kuin mä kuitenkin täällä, jos teillä on jotain kysymyksiä vielä, voitte kysyä, mutta mulla on kyllä yksi kysymys teille, ja sanoo, että monta kaljaa saa satasella? Monta kaljaa saa satasella? Vähän riippuu varmaan laadusta, mutta kyllä siellä nyt jo muutaman saa. Joo, no toi on ihan, että kyllä jos niitä laskee, niin se on vähän, että jos sä oot jossain Intiassa, niin saatat saada ehkä 200, mutta jos sä oot sitten jossain Suomessa, niin ethän sä saa sillä kahtakaan, että ei siinä oikein voi mitään. Että. Joo, eiköhän tuossa vappuna ole ihan tarpeeksi tintattu, en tiedä, että menikö tämmöisiä summia ihan sinne, mutta. Joo, mutta, matikka ei ole vahva asia tuossa noin, että muutama seteli saattaa hävitä. Se ei ole aina läsnä, mutta olisiko sulla Jekutin mitään heittää vaikka. Vai kyselläänkö? No, onko teidän tiimiltä muita bännettäviä kuin sun Champion Pool-hahmoja? No en mä tiedä, vihut on ollut eri mieltä, että vittu. Vittu mua vituttaa, mä haluaisin vaan pelaa jotain fisting hauskaa paskaa midissä, sit vihut vaan vittu, bännetään se Zoe, bännetään se Ahri, bännetään se Syndra, vittu, bännetään kaikkia. Ei vittu, kyllä se vähän alkaa sleeperaa, mutta kyllä toi ainakin Vesan Champion Poolissa on nyt ollut hahmoja, mitä voisi bännätä kyllä, että. Voisin sanoa, että silloin muutama tollanen, se on muutenkin aika vittu kankari koko äijä vittu. Ja Jesu oikeasti, Jesulla on siis niin kuin Suomen paras Nautilus. Niin kuin, no joke, Jesun Nautilus. Ennen, huukit lens 90 astetta jonnekin vittu Narniaa. Nykyään, no lentää sinne, silti sinne Narniaan. Mutta anyway, kannattaa bännää Jesu Nautilus, että se on tällainen yksi iso bänni. Ja Ghosti nyt on tollanen vitun kankari, se nyt pelaa ihan vittu mitä vaan, niin siltä on ihan turha bännätä mitään. Niin. Joo. Nyt Jesu oli tänään coachin roolissa vissiin. Joo, se draftasi meille, se draftasi muun muassa Renata Bännin tuossa viimeisessä pelissä, kun meillä on kolme rangehahmoa ja kaikkea muuta. Et mä tuon Jesun coachaamisesta ihan kauheasti tiedä, mutta ihan siellä se pelailee. Että. Kyllä se meille noita hahmoja osaa pikata. Se on vaan paha, että jos Jesu on siinä itse siinä pelissä, niin se ottaa joku vittu R5-sonan yhtäkkiä itselleen. Se vittu sit kyllä itkettää, että. No niin, mutta sanoitkin just siitä, että Small Indie Company oli se haluttu vastustaja, ja se tulee sitten vasta, kun menitte runkosarjasta ykkös ja kakkos, vai oliko ykkös vai kolmos? Joo, mutta kuitenkin, että vasta finaalissa sitten tulee vastaan. Joo, se on hyvä. Joo, ja sitten tuolle Jesulle voisi sanoa, että ime parsaa, tai ei tuo Alli, tuo alaston liiga, eikö siis, se oli joku alkoholistien liiga, tämä tosiaan, mutta. Mutta joo, Dikki, siellä on yksi hyvä ystävä, sellainen neitsytyk siellä, niin se nimesi itsensä, se agentti Virgin, niin se, mä joskus puhuin senkaan, niin se tosiaan nimesi itsensä ihan vain itsensä mukaan, niin se on yksi mun hyvä ystävä tosiaan, sitä mä odotan, että se pääsen sitä vähän heittelemään seinille sitten. Mutta. No, se nähdään sitten mahdollisesti siellä, jos mennään finaaliin saakka molempien joukkueiden osalta, mutta hei, kiitoksia vaan Reiska tästä, niin me ei ihan koko yötä vietetä tälle, niin päästetään Aalto Gamersiäkin. Haastattelu. Kiitoksia. Joo, sanokaa terveiset oikeasti moro äijille ja moikka, moi, oli vitu jees, vaiva. No niin, sitten saadaan.
Wheatle sisään ja... Moro moro! No tervepä terve. Mitkä se on nyt päällimmäiset fiilikset? No kyllähän tässä vähän harmittaa, mutta oli kuitenkin kiva pelaa ja pakko sanoa, että on noin Mangumonsa nyt kyllä aika kovia pelaa. Et ei siinä ihan parhainta yrittää, mutta silti ne vaan vyöryy yli. Joo, kyllä aika vauhilla meni tämä Game 3, mutta Game 2 kyllä Klara sitten hienosti. Teillä oli kyllä todellakin kulmaa sitten teidän draftissannekin, että Renataan meni siellä sitten bänniin Game 3. Muutenkin annettiin vähän respektiä sille tuota Jonnen suuntaan. Joo, no sieltä oli niitä support-bännejä, että mä en tiedä tätä onnistuuko Tyroksi Jonne sitten saamaan niinku liikaa fokussia itteensä, mutta kyllä ne sitten kuitenkin aina meni bänneihin, että ei sit, piti aina supporttia vähän silleen improvisoida kesken champ selectiin, että mitä sieltä tulee. Jep, haluatko sä heittää yhtään niinku vapaat sanaa tuosta, niinku, ootteko te menossa OSM niin, omalla joukkueella tai muuten kaveriporukalla? No itse asiassa OSM:stä, kun nyt puhutaan, niin mä en ole ainakaan menossa, koska mä menen järjestää. Kansi käydä sign-upaa, 4.5. menee sign-up kiinni, että nyt jos hei opiskelutiimi ei ole vielä, niin tulkaa nyt äkkiä. Jep, eli mäkin vähän kertailin tuossa yhden pelin aikana, että ei ihan samoilla säännöillä mene, että siellä pitää löytyä koko joukkue sitten niin kuin akateemisia. Joo, näin se on, että se on valitettavasti 5/5, mutta sitten saa ihan virallisen opiskelijan Suomen mestarin tittelin, se on ihan makea. Joo, meilläkin on muutama tekijä tulossa sinne ja en tiedä, että oliko vielä paikkoja sen, niin en tiedä, että oliko teillä paikkoja tänne finaalipahtumaan vielä, eikö niitä ollut ilmaiseksi Kideapissa? Oli. Ne on taitaa itse nyt olla loppuun myyty, mutta en ole nyt ihan ajantasolla siitä, että mikä sen tämän hetken tilanne on. En päässyt viikokokoukseen tänään, kun on koronas vähän tälle ollut, niin peliäänkin. Mutta pelit meni onneksi, ei tuntunut sillä, että haittaisi kyllä yhtään, actually. No se on kyllä hyvä kuulla. Olisiko meillä Jekuttimen tai Taken puolelta mitään heräviä kysymyksiä tästä? Hiljasta on. Ei itse asiassa, se on varmaan pitää Juubelille pitää kysyä vielä myöhemmin, mutta siis mentiin ekaan scrimiin ja sitten joku sanoi, että pelataan paremmin, jos on synkis nämä ikonit, mutta sitten ne vähän ne hajoili tuossa pikkuhiljaa. Mä en tiedä, onko meillä enää kaikille. Entä ehkä sen takia hävittiin, että jos olisi pidetty ne ikonit, niin sitten olisi ollut kaikki hyvin. Oho, ja okay, mutta oikeasti siis kiitti, oli hauska tulla pelaa tänne näin, että en ole aikaisemmin itse ollut pelaamassa, niin ihan mukava löytää silleen, että mikä on niin kuin oma taso ja millä pystyy kilpailemaan. Hauska. Joo, se on vähän erilaista, niin kuin mitä tekin pyöritätte omaa toimintaa, että teillä taitaa olla nämä bi-weeklit, niin ne on semmoisia in-housen tapaisia ilmeisesti. Joo, just nimenomaan, enemmän silleen niin kuin hengaus- ja paikallistoiminta meiningille. Joo. Mutta sitten tietenkin on tämä OSM, että on sit kaikki saa tulla, ja sitten jos semifinaaleihin tulee, niin löytyy kyllä, järjestetään jonkun sortin kuljetus tänne Espooseen, ettei tarvii ihan itse kävellä. Joo, saatan kuulla, että muun Small Indie Companykin taitaa olla sinne hakemassa paikkaansa ainakin jonkinnäköisellä porukalla. No varmasti on hyviä pelejä sinnekin, niin kuin täälläkin on ollut. Jep, meillä pistellään tätä liigaa tässä nyt viikon sisään pakettiin, että tämän viikon loppuna pitäisi olla finaalit ajettuna sisään. Ja semifinaalit on vielä tässä, missä sitten kohtaavat toi Manga Monsuuni vastaan. Oliko se siipikeissi? Ei. Ei, ja. No sikki ja siipikeissi. Joo. Se on Kaba vastaan toi Erkin kalakerho taisi olla. Joo. Niin sieltä tulee sitten yksi pari lisää. Mutta vapaa sana, terkkuja ja näin poispäin. Terkkuja kaikille AG-tyypeille, terkkuja Mango Monsuunille. Oli oikeasti tosi hyvin pelattu kaikille muillekin osallistujille Allissa ja tietenkin Allin järjestäjille. Ai niin joo, ja sitten jos if you're still watching Seba, hi. Joo. Ei tässä muuta. No niin, hei, kiitoksia. Ja no niin, nähdään mahdollisesti ensi kaunne, jos katsotaan lähdetäänkö järjestämään vielä syksynkin puolella, että ollaan 2 kertaa vuodessa tätä järkkäyty, niin katsotaan, että mitä kuviot onkaan sitten. Todellakin, kun anna hyvää entupelata. No niin, näkyllään. Moro. Ja näin on saatu haastattelut purkkiin.
Kiin. Hei, se alkaa olla aika reippaasti päällä puolelle, ja mun pitäisi päästä nukkumaan, että jaksaa sitten taas huomenna väkertää jossain töissäkin. Niin. Hei, kiitoksia Takelle opsauksesta, Jekutin sieltä kanssakastaamisesta ja tietysti joukkueille, katsojille ja pelaajille, myös Tekniikan Akateemiset, GoForce sekä Futurise. Kiitoksia tästä sponsoroinnista liigalle. Meillä on sitten finaalilähetyksessä vielä kanssa, että mitä me meidän pienellä budjetilla niin sanotusti laitetaan palkinnoista tästä, niin tulee sitten se reveal kanssa striimissä. Et silloin ollaan tekemässä kerhohuoneelta todennäköisesti striimikattaus. Et tällä kertaa ei ole Parcafe Late Gameissa. Mutta tästäkin tulee Instagramiin ja TreGamersin Instagramiin ja Discordiin sitten päivityksiä, että mikä meidän loppukuvio kautta ajatellen on. Hyvää yötä minun puolestani. Kuin myös.